lämmittelykysymys, jos te sallitte, viitaten tähän pitkä intro, joka me vedimme sitten nyt tässä alussa, että se liittyy tähän tuore barometriin, joka kysyi kansalaisilta Euroopassa ja Suomessa, että luotatteko EU:hun? Luotatteko EU:hun? Se oli kysymys. Jos luotatte EU:hun, sitten vihreä, jos ei ole luottamusta, punaista. Kiitos. Vähän absurdi kysymys taas. Joo, se oli. Okei, kaksi punaista ja muut ovat vihreällä linjalla. Jos otetaan mitä puolueet ovat sitten vastanneet tähän, ei ihan suoranaisesti, että tähän kysymykseen 1.1 kyselyssä, että se kysymys silloin teillä oli se 20 vuoden jäsenyys Euroopan unionissa on koetanut Suomelle hyödyksi. Ja no, aika vihreältä näyttää, paitsi perussuomalaiset ovat, ei näe tosi hyvin, mutta PS on siellä keskellä, me takaisin, kiitos. Ei samaa mieltä, eikä eri mieltä, ei juuta eikä jaata, mutta nyt tuli PS-tula sitten, siis mutta tuli sitten punaista. Puheenjohtaja Soini, voitteko selittää teidän kannanottanne? No, EUhan ei ole mikään menestystarina, jos katsoo sen taloutta, ja etenkin euroaluetta. Se on surkea, se on maailman huonoiten kasvava talousalue, jäljessä Aasiasta, jäljessä Jenkeistä, jäljessä EU:n ulkopuolella tai rahaliiton ulkopuolista alueista. Se, missä EU on onnistunut, on tämä rauhan rakentaminen ja se on eittämättä EU:n arvo, mutta ja siihen luotatte. Siellä on suuri demokratiavaje ja kommunikaatiometodi ja vaaleilla valitsemattomat komissaarit on liian isossa roolissa. Ja missä EU siellä on ongelma? No kiitoksia. Otetaan puheenjohtaja Haglund ja Niinistö. Niin, Timo, tuosta kuvasta takaa niin näkyy, ettei ole EU-politiikan linjaa, kun ette uskaltanut ottaa kantaa. Mutta no, tosiasia, Timo, on se, että ei mua tarvitse peititellä. Sun pitää, Timo, nyt oppia näkemään se metsä sieltä puilta. On aivan totta, että euroalueella on ollut ongelmia, mutta on se silti niin, että jos katsotaan sitä isoa kuvaa, niin uskotko siis rehellisesti, että esimerkiksi Suomessa menisi taloudellisesti paremmin, jos me olisi oma valuutta ja oltaisiin tässä maailmantalouden romahduksessa oltu ihan yksin sillä. Okei, no hyvä näin. Mutta se voisit sitten muistaa kertoa kansalle vastaisuudessa just näin, koska yleensä sitten kysytään, että pitäisikö Suomen erota eurosta, niin sä et ole uskaltanut ottaa kantaa. Uskallan ottaa. No hienoa, nyt se parannat juoksua. Jopa Björn Walrus on samaa mieltä kuin Timo tässä asiassa, että sillä niin, niin mitäs Kalle siihen sanot? mä voin siihen sanoa vaikka mitään. Se kertoo varmaan enemmän perussuomalaisista kuin Walrus ja perussuomalaisista samoilla. Niin, mä pyytäisin järjestystä. Tämä on niin innokasti te olette aamulla. Toivottavasti tämä energia riittää sitten illan mittaan. Mutta, ei ole mitään. Hienoa, että Timo on kiinnostunut Björn Walrusin linjoista. Niinistö, Ärhimäki, Stubb, Rinne ja sitten Räsänen. Tässä järjestyksessä. Meidän kannattaa muistaa, mistä me tultiin 90-luvun alussa suomalaiset. Me oltiin kylmän sodan jäljiltä niin aika syrjäisessä asemassa Euroopassa ja toisaalta tämä kahden blokin välinen asetelma, kun jäi taakse, niin oli mahdollisuus tehdä omia valintoja ja silloin me valittiin se, että me ollaan osa yhteistä Euroopan kehittämistä ja kansalaisten vapaa liikkuvuus, EU:n yleinen toiminta siinä, että sillä on yhteistä ulkopolitiikkaa ja turvallisuuspolitiikka on luonut Euroopasta vakaamman maanosan ja myös kansainvälisesti niin Euroopan vaikutusvalta ja arvovalta niin kuin maailmalla on sen avulla mennyt eteenpäin. Jos me mietittäisiin taaksepäin vuoden 1995 valintaa, jos Suomi olisi jättäytynyt EU-ulkopuolelle, niin luulen, että meillä olisi aika ikävät olot tällä hetkellä täällä Suomessa arvioida, että mikä meidän asema maailmantaloudessa ja ulkopolitiikassa on. Kiitos, Ari. Mielestäni on tarpeetonta 20 vuoden jälkeen käydä edelleen kyllä tai ei EU-keskustelua. Silloin kansanäänestyksessä Suomen kansa valitsi sen, että Suomi liittyi EU-jäseneksi. Meillä ensimmäistä kertaa eurovaaleissa äänesti sellaisia nuoria, jotka on syntynyt EU-Suomeen. Heille niin ajatuskin on absurdi, että pitäisi niin keskustella siitä, että onko Suomi EU:n jäsen. Mutta se ei tarkoita sitä, että EU on onnistunut ollenkaan kaikilta osin. Mutta onko luottamusta tai ei? Joo, kyllä. Ja miksi äänestin ei luottamuksen suhteen, niin kyllähän niin kaksi oleellista asiaa, että Euroopan unioni
valitettavasti suuret yritykset, monikansalliset konsernit ja EU:n sisälläkin olevien veroparatiisien kautta pyörittää taloutta. Tähän EU ei pystynyt puuttumaan. Ja toinen, jonka nostaisin erityisesti tämän talouskriisin aikaa nähty, että EU:n Excel-virheeseen perustuva talouspolitiikka niin on epäonnistunut. Eli tämän vuoksi en koe luottamusta EU-kohtaan, vaikka siellä on paljon hyviä asioita. Se, että helpommin voi hakeutua opiskelemaan, työskentelemään muihin maihin, se on erittäin hyvä asia, helpompi liikkua, helpompi tavata ihmisiä. Tämän tyyppiset asiat on hyvin positiivisia, joita EU on tuonut mukaan. Tai yleisesti ottaen ei ole luottamusta. Luottamus nimenomaan tähän talouden hoitoon ja talouspolitiikkaan ja siihen, että annetaan pyöriä veroparatiisien sisällä. Hyvä, kiitos. Puheenjohtaja Stubb. Joo, Andrei, jos sallit, niin ehkä vastaus kahden kautta. Ensimmäinen, Euroopan unioni ja sen perusolemus ylipäätään. Niin kuin me kaikki tiedetään, se on olemassa neljästä syystä: vakaus, vauraus, turvallisuus ja rauha. Ja minun mielestä EU on onnistunut tehtävässään. Se on noussut 6 jäsenmaan liitosta 88 jäsenmaan unioniksi. Se voitti kylmän sodan ampumatta yhtään laukausta. Sen yhteiskuntamalli, eli liberaali demokratia ja sosiaalinen markkinatalous, voitti. Sen seurauksena Keski- ja Itä-Eurooppa tuli mukaan Euroopan unioniin. Huikea menestystarina. Meillä on yhteiset instituutiot ja yhteiset lait, jotka valvoo. Ei EU tietenkään koskaan tule olemaan täydellinen. Se on yhtä epätäydellinen kuin kaikki poliittiset järjestelmät. Mutta minusta ei pidä vähätellä sitä tosiasiaa, että EU on maailman suurin talousalue ja maailman hyvinvoivin alue. Ja integraatiolla on ollut paljon sen kanssa tekemistä. Toinen kysymys, noin 20 jäsenvuotta. Niin miettikääpä sitä tilannetta, missä oltiin 1990-luvun alussa, kun oli lama. Meillä oli silloin 2 valintaa. Yksi oli sulkeutua ja toinen oli avautua. Me avauduimme, me menimme mukaan Euroopan unionin jäseneksi. Ja käytännössä me nousimme top 30 maasta, top 3 maaksi. Meidän bruttokansantuote kasvoi. Me oltiin menestystarina monella tavalla. Ja täältä maantieteellisestä periferiasta päästiin niiden pöytien ympärille, missä päätöksiä tehdään. Viimeinen huomio. Kyllä mä suoraan sanon, että jos tänä päivänä Suomi ei olisi Euroopan unionin jäsen, niin A, me olisimme köyhimpiä, ja B, me eläisimme huomattavasti turvattomammassa Suomessa kuin mitä tänä päivänä olemme. Joten luottamus on luja. Kiitos. Kiitoksia. Puheenjohtaja Rinne ja sitten Räsänen. Mä en osaa ihan noin hienosti, kun tuo Aleksi täältä selittää näitä mun näkemyksiä, mutta mä yritän kuitenkin avata, että miten ajattelen. Mun mielestä tämä EU-jäsenyys on tuonut semmoista avautumista meidän henkisen ilmapiiriin, että selkeästi ollaan ikään kuin länsi-eurooppalaisia, länsimaisia ihmisiä. Ja tämä on minusta ollut tärkeä pointti sen lisäksi, että tämä EU on osoittautunut rauhan ja vakauden lähtökohdiltaan sitä turvaavaksi aidosti. Tämä taloustilanne 2007 asti, talous kasvoi ihan kunnioitettavasti Euroopan unionin alueella, mutta sitten finanssikriisin shokki ja sen jälkeen sitten eurovaltion ongelmat, talouden globaali murros tuonne Kiinan avautuessa, kasvun painopisteen siirtyessä sinne puolelle. On ollut sellaisia asioita, jotka on herättänyt hämmennystä unionin kyvystä taloudellisiin ratkaisuihin oikealla tavalla. Me ollaan eletty tässä nyt monta vuotta, joka on näkynyt täällä Suomessakin kriisin keskellä, näiden euromaiden kriisin keskellä. Ja se on ehkä kiinnittänyt liikaa huomiota siihen talouteen, tai se on sen kautta ollut pakko kiinnittää paljon huomiota talouteen. Ja mun näkemyksen mukaan meillä on paljon kehitettävää Euroopassa, nimenomaan sosiaalisen ulottuvuuden ja kansalaisten Euroopan, työntekijöiden Euroopan näkökulmasta. Ja tässä mä luulen, että se luottamus lähtee vahvistumaan tuosta 54% tuonne suurempaan suuntaan, kun päästään myöskin keskustelemaan vahvemmin ja tuomaan esille vahvemmin tätä puolta Euroopasta. Hyvä, ja viimeinen ja paras puheenvuoro varmasti. Kiitos. Olkaa hyvä. Kiitos tästä. Olkaa hyvä. Ajattelen, että Euroopan unioniin voi samanaikaisesti suhtautua kriittisesti, nähdä ne epäonnistumiset ja virheet, joita Euroopan unioni on tehnyt, ja myös sen kansallisen itsemääräämisoikeuden kaventumisen, minkä se on tuonut mukanaan, mutta sitten toisaalta voi nähdä myös ne vahvuudet, jotka Euroopan unioni on meille antanut. Ja kyllä itse ajattelen, että tämä mennyt vuosi osoittaa sen, että on ollut ja on tärkeää kuulua sellaiseen arvoyhteisöön, sellaiseen läntiseen yhteisöön, joka kykenee
jollakin lailla toimivaan myös vastavoimana tässä tilanteessa, kun Venäjän ja Euroopan välit ovat jännittyneet. Ja kyllähän Euroopan unioni on tuonut myös taloudellista vakautta, se on tuonut mahdollisuuksia yrittäjille avautuneiden sisämarkkinoiden kautta. Ne on ollut positiivisia asioita, vaikka taloudellisella puolella on monessa suhteessa kyllä myös epäonnistuttu. Kiitos Päivi Räsänen. Tämä on loistavaa. Aasinsilta sitten seuraava ensimmäinen kysymyksen, kun puhutte tästä vakaudesta ja tämä Venäjä-tilanne. Minusta on erittäin tärkeää käsitellä tätä asiaa. Ja se on meidän ensimmäinen asia nyt käsiteltäväksi, on ulkoturvallisuus ja puolustuspolitiikkaa. Joten Venäjän aggressiivinen ja toiminta on herättänyt suomalaisten keskuudessa huolia ja pelkoja jopa. Suomalaiset poliitikot ovat myöntäneet siitä ja meillä on tämä väite 10.1, josta voit laittaa sen esille, 10.1, kiitos. Ja ovat myöntäneet, että Euroopan ja Suomen turvallisuuspoliittinen tilanne on viimeisen vuoden aikana muuttunut merkittävästi. Ja siihen kysymykseen oli nimenomaan enemmistö on samaa mieltä tästä asiasta, että mennään järjestyksessä 10.1, kiitos, sä oot niin hyvä. Että loistavaa. Nyt tulee ihan kuin hyllyltä. Hyvä. Venäjän toiminta Ukrainassa on muuttunut EU:n ja Suomen turvallisuuspoliittista ympäristössä ratkaisevasti ja pysyvästi epävakaimmaksi. Ja me näemme sen, että ainakin enemmistö on täällä täysin samaa mieltä, mutta sitten me jokseenkin eri mieltä ovat SDP ja Vasemmistoliitto. Että mielenkiintoinen vastaus. Joten mä pohjustan nyt kysymykseen tähän, että vuonna 2011, 4 vuotta sitten Jyrki Kataisen hallitusohjelmaa kirjattiin semmoinen lause. Suomi ei tämän hallituksen aikana valmistele NATO-jäsenyyden hakemista. No, me tiedämme, mistä tämä tuli, miksi kirjattiin. Oliko se viisas tällaista kirjoittaa tällä tavalla? No, en tiedä, mutta ei katsotaan sitten menneisyyteen, katsotaan vain tulevaisuuteen. Että mä haluaisin teiltä semmoinen näkemys siitä, että minkälaisen kirjauksen ennakoitte seuraavaan hallituksen tekevään hallitusohjelmaan tähän asiaan liittyen? Minkälaista tulee? Nyt Päivä Räsänen otetaan halkun sen jälkeen. Tuo kirjaus, joka nykyisessä hallitusohjelmassa on, niin kyllähän se oli aika pitkällisen kompromissin tulos. Ja itse näen, että seuraavaa hallitusohjelmaa meidän tulee saada selvästi avoimempi kirjaus. Siis kirjaus, joka pitää mahdollisena myös sen, että NATOon voidaan hakeutua. Myös kannattaisin sitä, että seuraavalla vaalikaudella tehtäisiin ajantasainen perusteellinen selvitys Naton hyödyistä ja haitoista. Ja edelleen ajattelen, että jotta Natoon voitaisiin liittyä mahdollisesti, niin se edellyttäisi kyllä positiivista kansanäänestystulosta. Ja mikä vielä tärkeämpää, meillä ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa johtaa tasavallan presidentti. Aika usein unohdetaan se, että hänen näkemyksensä on aivan keskeinen siinä, että kun mietitään näitä liittoumia. Mutta avoin kirjaus, jossa ei lyödä lukkoon asiaa, mutta pidetään mahdollisena. Minulla on tässä järjestyksessä seuraavat Haglu, Niinistö, Soini. Ja sitten muutkin. Jo. Mutta ainakin nämä kolme, että muistamme. Mielestäni on aivan selvää, että tämä muuttunut turvallisuuspoliittinen tilanne tarkoittaa sitä, että ei olisi viisasta seuraavaan hallitusohjelmaan kirjata sellaisia asioita, niin kuin viimeksi tehtiin, jossa suljetaan esimerkiksi NATO-ovea. Se vähentäisi ulko- ja turvallisuuspoliittisen johdon pelivaraa ja tämä muuttuva tilanne, joka muuttuu erittäin nopeasti tämän päivän maailmassa, niin osoittaa, että sellaista pelivaraa saatetaan tarvita. Meidänkin vaaliohjelmassa todetaan, että parlamentaarinen NATO-selvitys olisi kohdallaan ja on kokenut, että sillä alkaa löytymään aika laajaa kannatusta. Hyvä näin, sillä saataisiin vähän pohjustaa tätä keskustelua, jota on ollut aika ajoin aika haastavaakin käydä tässä maassa. Ja toivottavasti sen siivittämänä niin voidaan sitten tehdä päätöksiä siitä, että mikä se Suomen paikka on. Sen lisäksi on sitten muita asioita, jotka liittyvät puolustuksen kehittämiseen, jotka myös pitää saada siihen hallitusohjelmaan, jotta se kokonaisuus toimii, koska ei voi nähdä NATOa mitenkään erillisenä asiana muusta puolustus- ja turvallisuuspolitiikasta, ja tämä on hyvä pitää mielessä. Hyvä.
Mä huomaan, että Alexander Stubb on kirjoittamassa koko ajan. Mä pitän teitä sitten viimeisenä tässä ja sitten te voitte antaa, mikä se kirjaus on sitten loppujen lopuksi. Joo, piti just Andre vaan sanoa. Se oli vitsi. Andre piti, anteeksi vaan sanoa, että siinä olisi vähän noloa, että joudun painaa punaista, kun tasavallan presidentti soitti, että tämä ei ole koskaan hyvä asia. Joo. Tässä mennään tämä ulkopuolella. Tässä maassa edelleen, että saa käsitellä tätä asiaa. Saako toinen Niinistö puhua? Joo, kiitos. Meilläkin on Niinistö. Toisaalta vietiin mahdollisuus. Hyvä, ei painita punaista nappia nyt. Musta on hyvä tunnistaa se, että Ukrainan kriisi asettaa koko meidän käsityksen siitä, mikä meidän turvallisuusympäristö on ja mikä kansainvälinen maailman järjestys ylipäätään tällä hetkellä on. Venäjä on hakemassa sitä supervalta- ja suurvalta-asemaa, mitä he itselleen haluaa, niin nyt muin keinoin kuin taloudellisen yhteistyön kautta. Ja se tie on hyvin huolestuttava. Ja EU:n pitää tunnistaa tämä tilanne, että miten voidaan edellyttää, että meidän arvoja, ihmisoikeuksia, kansainvälistä oikeutta ja reilua kauppaa ja demokratiaa kunnioitetaan. Ja se, että ei voida muodostaa tällaisia etupiirejä, joissa geopolitiikalla pyritään vaikuttaa naapurimaihin vastoin heidän tahtoa. Ja tämä tilanne on varsin vakava, mutta tässä tarvitaan myös dialogia. EU:n kannalta olennaista on, ja mikä tulee NATO-kirjaukseen, niin mä näen, että se NATO-kirjaus on hallitusohjelmassa täysin toissijainen asia. Me ei tulla hakemaan NATO-jäsenyyttä ensi hallituskauden alussa, vaikka kuka tässä haluaisi, vaikka täällä on muutama puolue, jotka sitä haluaa, koska mä kerron, mikä on ensisijasta. Ensisijasta on se, että mitä meidän kannattaa heti tehdä. Eli meidän kannattaa heti tehdä sitä, että me syvennetään puolustusyhteistyötä Ruotsin kanssa, me syvennetään ilma- ja merivalvontayhteistyötä. Meidän etu, aivan niin kuin tasavallan presidentti on sanonut, on se, että EU:n solidaarisuus kattaisi mahdollisimman paljon myös puolustus- ja turvallisuusyhteistyötä, jolloin sitä kannattaa syventää. Ja sitten me tunnistetaan, että tämä yhteistyö sisältää yhteistyö myös Naton kanssa, ja ollaan siinä avoimia siinä yhteistyössä, mutta meidän kanta on se, että nykyoloissa ei pitäisi hakea NATO-jäsenyyttä, jolloin sellainen kirjaus pitäisi olla hallitusohjelmassa, joka korostaa näitä asioita, mitä voidaan tehdä, mutta ei haeta NATO-jäsenyyttä, joskaan ei kannata kirjoittaa sellaista ikuista lukkoa, niin kuin viime hallitusohjelmassa oli. Sitten pikkuhiljaa eteenpäin, ehkä NATOon, mutta joo. Hyvä. No en sanonut no, niin, vaan, anteeksi, mä enhän sanonut. Vaan syvennetään eurooppalaista yhteistyötä. Nimenomaan. Tämä on se alku. Hyvä, kiitos. Hei, mä otasin Soini, Arhimäki, Rinne, Stubb tässä järjestyksessä. Perussuomalaisten Niinistö esitti jo toista vuotta sitten, että NATO-selvitys olisi syytä tehdä. Nyt alkaa aika moni olla samaa mieltä. Viimeinen selvitys on Sierlan tekemä vuodelta 2007. Ja mun mielestä on viisasta, että Suomi kartoittaa laajasti turvallisuuspoliittista maisemaa. Ja sitten katsotaan, mikä on tulos. Ei ole koskaan huono asia, että selvitetään, hommataan faktoja. Tämä hallitus pystyy antamaan katsauksen. Katsauksessa kerrotaan, mitä on menossa, mitä tapahtuu, mutta ei anneta mitään johtopäätöksiä eikä suosituksia. Se väkisinkin sitten on eräänlainen liturginen luettelo siitä, mitä on olemassa. Että mäkään en usko, että Suomi lähivuosina NATOon hyppykenkää liittyy, mutta ei sitä mahdollisuutta pitkällä tähtäimellä, niin kuin ei mitään mahdollisuutta itsenäisen maan pidä sulkea pois. Tutkitaan ikään kuin hutkellaan. Okei, hyvä. Kiitos. Ja Arhimäki. Tässä taululla kysyttiin, että onko Venäjän toiminta Ukrainassa ratkaisevasti ja pysyvästi muuttanut epävakaammaksi. Onko se pysyvä, joka häiritsi? Kyllä, koska Venäjän toiminta Ukrainassa ja Krimillä on täysin tuomittavaa. Kaikki puolueet on ollut yksimielisiä siitä, että vaikka pakotteet eivät historiallisessa valossa ole tehokkaimpia keinoja, niin ne on aina parempi kuin aseet. Mutta se, että me lähdettäisiin ajattelemaan niin, että me ainakaan halutaan lähteä niin, että pysyvästi
ja ratkaisevasti epävakaaksi. Meidän pitää pyrkiä rakentamaan Euroopan unionin maiden ja Venäjän välille keskusteluyhteyttä ja luomaan sitä rauhaa sitä kautta, että jos pysyvästi pidetään konfliktia yllä, niin sehän on niin kuin suuri ongelma. EUhan ei Suomen NATO-jäsenyydestä päätä, haihattelu EU-armeijasta on niin kuin tämmöistä päivänkakkarapuhetta enemmän, että semmoinen ei ole toteutumassa. Meille sopii hyvin yhteistyö Ruotsin kanssa, sitä kannattaa tiivistää, mutta sen sijaan meidän mielestä on tärkeää ja hyvä, että on sotilaallisesti liittoutumattomia Suomen ja Ruotsin kaltaisia maita, jotka voi toimia sovittelijoina. Kriiseissä, josta tullaan tähän kirjaukseen, niin tämä viimekertainen Päivi Räsänen sanoi, että se oli kompromissi, eli siinä niin kuin mutta se oli ilmeisesti kompromissi, että se olisi voinut olla monien mielestä vielä tiukempi ilmeisesti, että jos tämmöiseen hyvään kompromissiin on viimeksi päästy, niin miksei pidettäisi siitä hyvästä kompromissista nytkin kiinni. Hyvä. Koska se ei hyvä ollut. Joo, no niin, hyvä. Otetaan puheenjohtaja Rinne ja sitten Stu. Kiitoksia. Kyllä se on muuttunut. Mä en osaa näillä tiedolla ja tällä osaamisella sanoa, että onko se pysyvästi ratkaisevasti muuttunut. Mä uskon, että siitä ei kukaan pysty olemaan varma, että semmoista ennustusta tekemään. Tähän varsinaiseen kysymykseen mä vastaan, että mikään itsenäisen valtion ei ole järkevää sulkea mitään vaihtoehtoa pois. Ja mun mielestä semmoista kirjausta ei ole mitään järkeä laittaa, kun me itse siitä päätetään, että johonkin suuntaan joko hakea tai ei hakea, vaan päätetään itse sitä tilanteen kehittymisen myötä, arvioinnin muuttumisen myötä. Mun mielestä on tärkeää, että meillä on kaiken perusta riippumatta siitä, ollaanko liittoutumattomia vai liittoutuneita, niin se, että meillä on oma uskottava puolustus. Hyvä. Meillä on siellä haasteita. Me tarvitaan lisää resursseja, jotta tämä uskottava puolustus säilyy, koko maa pystytään puolustamaan. Me tarvitaan isoja hankintoja ensi vaalikauden lopulla laivaston puolelle ja sen jälkeen vielä tuolla ilmavoimien puolella, niihin pitää pystyä varautumaan jollakin tavalla, että me saadaan pidettyä se uskottava puolustus ulko- ja turvallisuuspolitiikan peruslinjana. Tällä hetkellä mä oon sitä mieltä, että sotilaallinen liittoutumattomuus ja tämän hetkisen arvion mukaan sotilaallinen liittoutumattomuus on järkevin tapa hoitaa meidän ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa. Mutta niin ovi on auki. Ovi on auki. Hyvä. Molempiin suuntaan. Puheenjohtaja Stubb, olkaa hyvä. Andre, missä mä tarkastin äsken vastauksen presidentiltä ja sen pohjalta. No mitä hän sanoo? Ensimmäinen huomio on se, että itse asiassa meidän turvallisuuspoliittinen ympäristö on muuttunut, ja sen takia en ymmärrä noita kahta tuolla oikealla äärellä olevaa. Se on just viittaa tämä pysyvästi ja ratkaisevasti. Ja se on muuttunut pysyvästi ja ratkaisevasti. Me olemme tulleet yhden aikakauden loppuun. Me olemme tulleet yhden aikakauden loppuun, ja se aikakauden loppu on kylmän sodan loppumisen aikakausi, 25 vuotta. Venäjä rupesi harrastamaan tai toimimaan valtapolitiikan keinoin Georgian sodassa vuonna 2008, ja valitettavasti me olemme sellaisessa tilanteessa, jossa haetaan pysyvää epävakautta. Sen takia meillä on tuolla alueella 6 jäätynyttä konfliktia. Eli tämä tulee olemaan pitkäaikainen tila, joka on muuttanut meidän turvallisuusympäristöä. Toinen huomio on erittäin tärkeää, että me Suomena, siis ei NATO-jäsenenä, ei vähätellä EU:n merkitystä puolustuspolitiikassa. On meidän intressissä, että EU pysyy yhtenäisenä ja että EU:n ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa ja puolustuspolitiikkaa vahvistetaan. Tätäkin taustaa vasten olin vähän hämmentynyt, kun katsoin noita vastauksia, ja perussuomalaiset ja SDP olisivat valmiita vetämään eri linjaa sanktiopolitiikassa kuin Euroopan unioni. Suomen intressissä on EU:n yhtenäisyys. Viimeinen huomio, kysyit suoraan Natosta. Näkisin niin, että askelmerkit kohti mahdollista NATO-jäsenyyttä ovat seuraavat. Numero 1, emme sulje pois sitä seuraavalle hallituskaudelle. Numero 2, teemme NATO-selvityksen puolesta ja vastaan. Numero 3, Suomen koko poliittinen johto on jäsenyyden kannalla. Ja numero 4, Suomen kansan enemmistö on NATO-jäsenyyden kannalla. Tämä menee äänestykseen. Se hyvin todennäköisesti menee äänestykseen, okay. Mutta lähtökohta siis on se, että meidän kannattaa integroitua kaikkien läntisten demokratioiden kanssa, ja NATO on meille luonnollinen arvoyhteisö. Meillä on twiitti tullut tästä, mä en ole nähnyt sitä, mutta kuulemaan se on kiinnostavaa, että otetaan twiitti-feedistä tämä Roland Carsonin, että ilman EU-jäsenyyttä Suomi olisi vieläkin
takapajajuisempi sitten takapajajulla kuin mitä se on, nyt on, kuulemme demokraattisen länteen. Hyvä, tämä on ehkä yksi asia, joka on selvää, mutta sitten tämä Vihtori Suomen, wow, kiitos. Sä oot erittäin hyvä tässä, erittäin hyvä. Takapajulla, niin kuin noin. Sulla on historiassa ollut Kallellaan, joka itä tai länteen, näin se käy. Mä en anna tää teille, minusta tää on kiinnostavaa, mutta jos on... Nyt aikapula on sellainen, että mä haluaisin nimenomaan tämä seuraava erittäin tärkeä kysymys sitten saada kysyttyä. Ei minulta, vaan meidän mediakumppanilta, joka on Helsingin Sanomat, haluaa kysyä sitten erittäin tiukka kysymykseen, joka liittyy nimenomaan puolustuspolitiikkaan. Mä annan sitten puheenvuoro Helsingin Sanomien talouden ja politiikan toimituksen esimies Marko Junkarille. Olkaa hyvä. Joo, kiitoksia ja hauska nähdä teidät puheenjohtajat siellä. Tämmöinen kauhuskenaario kysymys. Eli kuvitellaan, että Krimin tilanne toistuisi Baltiassa. Kuka vastaisi Baltian maiden puolustamisesta siellä mahdollisen aseellisen hyökkäyksen sattuessa? Ja lähinnä näin päin, mikä rooli olisi Baltian mailla, mikä rooli olisi Natolla, EUlla ja Suomella? Kiitos. Hyvä. Meillä on täällä kohta screenillä nämä vaihtoehdot ja haluamme sitten vastauksen niihin, että otin Carl Haglund, Alexander Stubb, Päivi Räsänen siinä järjestyksessä alussa ja sitten jatketaan. Haglund, Stubb, Räsänen. Ensin pitää sanoa, että nämä teoreettiset skenaariot on aina teoreettisia, mutta on naivia kuvitella, että jos Baltia olisi konfliktissa, että Suomi voisi pysytellä sen ulkopuolella ja istuttaisiin täällä rauhassa Helsingissä ja seurattaisiin kädet taskussa, että mitä siellä Baltiassa oikein tapahtuu. Se ei ole realistista. Suomi on osa Euroopan unionia ja tässä viitattiin aikaisemmin tähän solidarisuuslausekkeeseen. Se ei velvoita meitä osallistumaan Baltian puolustukseen, mutta kyllä se henki on semmoinen, että ei Suomi voisi olla sivusta katsoja. Ensisijainen vastuu vielä tähän Markon kysymykseen on tietenkin NATO. NATO vastaa yhdessä Baltian maiden kanssa itse Baltian puolustamisesta, mutta se, että Suomi voisi olla vain täällä katsojan asemassa, niin se tuntuu aika epärealistiselta. On todennäköistä, että jonkun tyyppistä apua haluaisimme antaa Baltialle ja myös toive siitä, että auttaisimme, olisi varmaan aika suuri. Sitten, että missä muodossa tukea annettaisiin, niin se varmasti riippuisi konfliktin luonteesta. Hyvä. Nyt tämä kysymys on teidän takana. Te näette, mikä rooli olisi. Ei pakko ottaa kantaa kaikkiin, mutta Baltian maille, Natolla, EUlla ja Suomella. Puheenvuorolla on nyt Stubb Räsänen. Joo, ensin anteeksi pieni korjaus. Kun mä puhuin sanktioista äsken, mä tarkoitin Vasemmistoliittoa ja SDP, että se on, mä sanoin äsken virheellisesti. Mitä sanktioissa sanoin? Te sanoitte, että te olette valmiita irtaantumaan EU-linjasta, mutta tämä oli mun virhe. Jos mennään kysymys kerrallaan. Joo, mutta jos hoidetaan tämä kysymykseen ja sitten tuossa vastaan. Puheenjohtaja Stubb tähän tämän hyökkäykseen. Kiitos. Haluan sanoa, että... Anteeksi, Alexander Stubbilla on puheenvuoro, joka käsittelee hyökkäyksen. Tällä tavalla ei voi toimia. Tämä on hyvin tyypillistä puheenjohtaja Stubbin tapaa toimia. Että ensin sanon, että me olemme sitoutuneet pakotteisiin, sen jälkeen Stubb keksii omasta päästään, niin kuin aika paljon muitakin väitteitä sanoi yhtäkkiä, että Vasemmistoliiton mielestä ollaan valmiita irrottautumaan sanktioista. Otetaan selvä tästä asiasta, jos se häiritsee niin paljon. Pääministeri voi laukoa ihan mitä sylkisuuntu. No. Näköjään voi, eikä ole mitään häkyä. Jos nyt ihan kuitenkin pystyttäisiin sivistyneeseen keskusteluun, että todetaan... No sitä tässä juuri yritetään niin kuin pyytää sinulta. No, vähän selvitystä siihen viittaukseen. Siis kiitos. Tämä viittaus on suoraan siitä vastauksesta, jonka Vasemmistoliitto antoi siihen kyselyyn, jonka te esititte. Joo. Se ei ole mikään muu väite, vaan näin siinä lukee suoraan paperissa. Eli vastaus tähän näin on Baltian puolustamisen kohdalla. Ensimmäinen huomio on se, että me elämme keskinäisesti riippuvaisessa maailmassa, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että konfliktit Euroopan alueella myös vaikuttaa meihin. Ja se on ilman muuta selvää, ihan niin kuin Carl Haglund tuossa äsken totesi, että me olemme tilanteessa, jos
hypoteettisesti Baltian maihin hyökättäisi, niin se vaikuttaisi meihin jollain tavalla. Ensisijainen vastuu silloin turvallisuuspolitiikasta ja puolustamisesta on Natolla. Toissijainen vastuu on näiden maiden itsenäinen puolustaminen. Ja kolmas sitten tulee oikeastaan kahden kautta EU-puolella. Yksi on avunantovelvoite, jossa me itse valitsemme sen keinon, jolla me virolaisia veljiä esimerkiksi auttaisimme. Ja sitten toinen on solidaarisuuslauseke. Viimeinen huomio tässä kaikessa on se, että yhteenkään NATO-maahan ei tiettävästi ole koskaan hyökätty, jos ei sitten Falkland-saarien sotaa tai terrori-iskua VTC-torneihin lasketa. Eli tämä skenaario on erittäin epätodennäköinen. Räsänen, kiitos. On ihan selvää, että tällaisessa tilanteessa, kuvitteellisessa tilanteessa, se peruslähtökohta olisi NATO, johon Baltian maat ovat sitoutuneet ja liittyneet, ja siellä 5. artikla olisi heitä turvaamassa, mutta totta kai myös oma puolustus, myös NATO-oloissa oma uskottava puolustus tulee pitää yllä. Merkittävä ja asia. Se on myös mietittävä silloin, kun pohditaan mahdollisia Suomen liittoutumisia. Mutta jos nyt kuvitellaan tätä tilannetta Suomen kannalta ja Euroopan unionin kannalta, niin kyllä uskon, että se huolestumiskerroin olisi vielä paljon korkeampi täällä kuin tuossa Ukrainan tapahtumassa, joka sekin on jo meitä tavattoman paljon huolestuttanut. Ja mä uskon, että siinä tilanteessa varmasti auttaisimme jollakin tavalla ja tukisimme Viroa, mutta todennäköisesti pohdinta Suomen mahdollisesta liittoutumisesta alkaisi käydä vielä voimakkaammin kuin tällä hetkellä. Kiitoksia. Mulla on nyt Rinne Arhinmäki-Soini tässä järjestyksessä, ja sitten lopulta otetaan Niinistö. Niin mä haluan ensiksi todeta tähän sen, että mä en ole ihan varma, hyödyttääkö tämmöinen keskustelu, mitä Helsingin Sanomat nyt tässä yhtenä mediasta nostaa esille, niin onko siinä kauheasti järkeä, jos kun ajattelee tavallisten suomalaisten mielipiteitä tai arvoja, pelkotiloja siitä, että jotakin tapahtuu, nehän lisääntyy sen takia, että kaikilla ei ole sitä samaa tietoa kuin esimerkiksi tässä ministeriöllä tässä joukossa on. Ja sen takia minusta kannattaa tässä suhteessa median olla todella tarkkana tästä eteenkinpäin siitä, että millä tavalla tätä keskustelua jatketaan. Mä totean sen, että mun mielestä... Onko se niin kaukaa haettu? Onko se niin kaukaa haettu? Niin kuin mä totesin siellä äsken tuossa, että epävarmuus on lisääntynyt selkeästi tuon Venäjän toimenpiteiden johdosta, ja Venäjä on ennakoimaton tällä hetkellä ja menee jo taloudessa huonompaan suuntaan, saattaa lisätä sitä ennakoimattomuutta. Okay. No. Mutta musta niin kun keskustelu spekulaatioiden pohjalta tässä asiassa ei ole julkisesti kauhean järkevää, että vastuulliset poliitikot joutuu joka tapauksessa meidän ulko- ja turvallisuuspolitiikan linjoja vetämään UTVAssa ja sitä kautta miettimään sitä, miten asioita mennään eteenpäin. Mä vastaan tähän kysymykseen. Eli mun mielestä ensisijaisesti tietenkin oma puolustus Baltian maissa. Sitten kun siellä on NATO mukana, niin NATO tietenkin artikka 5 pohjalta tulee mukaan siihen tilanteeseen, jossa hyökätään sotilaallisesti. Sen jälkeen mun mielestä ilman muuta Euroopan unionin yhteisönä on tukemassa näiden, ja niin kuin musta pääministeri totesi hyvin sen, että Euroopan unioni on myös turvallisuusyhteisö, mitä ei pidä vähätellä, niin sitä kautta lähtee myöskin tukea apua, minkä muotoista se riippuu hyvin pitkälle siitä, missä, minkälainen lainsäädäntö kussakin maassa on. Se koskee myös Suomea. Me tullaan varmasti auttamaan jollakin tavalla oman lainsäädäntömen puitteissa, jos tämmöinen spekulatiivinen tilanne tulisi, mistä päin sitten se hyökkäys sattuisi tulemaankin Baltian päin. Ja sitten Arhinmäki. Aluksi haluan todeta, että onneksi Alexander Stubb ei ole enää pitkään pääministerinä, mutta sitten tähän itse asiaan. Ensinnäkin mua niin kuin aidosti häiritsee tämmöinen pelon ja sodan lietsominen, jota tällä hetkellä suomalaisessa mediassa nostetaan esille. Et luodaan semmoista niin kuin päivästä toiseen, viikosta toiseen otsikoita, jossa niin kuin milloin... on lööpeissä se, että mikä on sinun sijoituspaikkasi, jos laitetaan joukkokannalle panoja muuta, että nyt meidän pitäisi laittaa vähän jäitä hattuun. Ja sanoisin niin, että tämän pöydän takana istuvista puheenjohtajista niin 6 on ollut jossain vaiheessa UTVAn jäsen ja 1 on UAV:n puheenjohtaja. Ja mun mielestä olisi aika vastuutonta, jos me täysin teoreettisilla asioilla lähdettäisiin spekuloimaan siitä, että annettaisiin sellaista kuvaa, että on todennäköistä tai
edes jonkun verran todennäköistä, että Venäjä hyökkäisi johonkin EU-maahan. Mutta tästä itse kysymyksestä, niin kyllä toi niin kuin selkeästi toi on niin, että ensisijaisesti maa huolehtii omasta puolustuksesta NATO-maassa, toissijaisesti 5. artiklan mukaan NATO huolehtii sen maan puolustamisesta. Ja sen jälkeen solidaarisuuslauseke, joka EUlla on, niin sitähän ei ole koskaan testattu ja toivon mukaan ei koskaan tulla testaamaankaan, että se on erityyppistä tukea ja apua, ei välttämättä suoraan sotilaallista tukea ja apua, mutta eri monenlaista muuta apua varmasti. Ja se on ihan selvää, että Itämeren alueella niin meidän suhteet Baltian maihin, Ruotsiin, muihin Pohjoismaihin on kaikkein läheisimmät, mitä meillä Euroopan alueella on. Niin totta kai semmoinen täysin teoreettinen tilanne vaikuttaisi myös Suomeen, mutta edelleen mä niin kuin pidän erittäin kummallisena tätä, että niin kuin lietsotaan tällaista pelkoa. No, kiitos tästä näkökulmasta, että puheenvuoro on Soinille ja mä kysyn ehkä, jos te voitte myös ottaa palloa että näistä puheenvuoroista Rinteen ja Ahenmäen puheenvuoro, että onko tämä paha puhua niistä sitten, mikä on turvallisuuden tila, ja että myös että ihmiset ei tule turvattomaksi oloksi siitä, että ei tietää, kuka puolustaa. Mutta siis se on hyvä kysymys, on että otetaan pallo, että nyt puheenvuoro on Soinilla. Ei, anteeksi, mä en ole sanonut vielä. Minä joo, ja Niinistö on heti sen jälkeen, Niinistö. No niin, tähän liittyy paljon laajempi turvallisuusnäkökulma kuin pelkästään sotilaallinen voimankäyttö, informaatiosota, kybersota, monennäköiset muut, ehkä mahdollisesti jossain vaiheessa hybridisota. Ja tämä on niin kuin se iso kuva, ja ulkoasiainvaliokuntien puheenjohtajat EU-maista oli Latvias 10 päivää sitten, ja kyllä siellä huoli on, siis Baltian maissa. Ja mitään pelkoa niin kuin akuutista hyökkäyksestä ei ole, mutta semmoinen maaperän möyhentäminen informaatio kybersodalla, ikään kuin semmoinen henkisen uhkan leijuminen, niin kyllä se on tosiasia, ei siitä pääse mihinkään. No sitten tietysti niin NATO-maa, artikla 5, ilman muuta USA ja muiden NATO-maiden on pakko toimia sille, jos he eivät toimisi, niin artikla 5 menettäisi uskottavuutensa. Siihen ei ole NATOlla varaa. Ja sitten jos tämä tapahtuisi, niin kaikki tulemat ovat huonoja. Mutta se mikä, ja EU:n solidaarisuuslauseke, se on olemassa. Sitten vielä oikeastaan sanoisin sen, että kyllä meidän suomalaisten, kaikkia baltteja, mutta etenkin myös virolaisia kohtaan, niin pitää olla todella solidaarisia. Että silloin kun mä olin tässä rakennuksessa opiskelijana, niin kyllä mä häpesin sitä 90-luvun alun kyyristelyä, että kun maat kamppailivat itsenäisyydestään, niin Suomen poliittinen johto ja myöskin media myötäili silloista kommunistista neuvostodiktatuuria. Hyvä puheenvuoro. Joo. Joka ei myötäily on vasemmin. Niinistön puheenvuoro. Musta vastaus tähän skenaarioon, jos antaa sen suoran vatsauksen, niin on varsin selkeä, mutta se ei ole se oikea kysymys, mihin meidän kannattaa varautua. Mutta vastaushan on se, että jokainen maa vastaa ensisijaisesti omasta puolustuksestaan, sotilaallista apua arvioidaan Naton 5. artiklan mukaan ja solidaarisuusapua arvioidaan EU-sopimusten mukaan. Ja tämä on se järjestys, missä tällaiset tilanteet ratkotaan. Mutta se olennainen kysymys on se, että miten me päättäjinä ja valtionjohtajina voidaan varmistaa, että tällaiset tilanteet eivät toteudu. Mm. Ja silloin niin Suomen ulkopoliittisen johdon ja turvallisuuspoliittisen johdon tietysti pitää itse sisäisesti olla valmistautunut erilaisiin skenaarioihin ja pyrkiä minimoimaan niiden kärjistymistä. Ja mä näkisin, että se mitä Antti Rinne toi esille on ehkä ensisijainen huoli tällä hetkellä, että erilainen informaatiosodankäynti ja tämmöinen propaganda lisääntyy ja sitä käytetään geopoliittisen vallan välineenä, energiapolitiikkaa käytetään vallan välineenä ja meidän pitää tunnistaa tämän ulkopolitiikan eri ulottuvuudet tässä tilanteessa ja pyrkiä varmistamaan, että se vuorovaikutus Venäjään säilyisi asiallisella pohjalla. Se on ensisijainen tavoite ja silloin tämmöinen pelonlietsonta ei ole perusteltu. Erittäin hyvä lisänäkemys. Hei, mä ottaisin, kun kaikilla on nyt puheenvuoro tähän asiaan liittyen, että mä antaisin nyt puheenvuoro, että meillä on tänään kommentaattori paikalla. Hän on erittäin pätevä
ihminen just EU-asioissa, että eikä Suomessa pätevimmistä päästä. Hän on nykyään Euroopan parlamentin varapuheenjohtaja, europarlamentaarikko, entinen komissaari, kaikki tuntee. Olli Rehn, tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos, että tulitte paikalle. Jos haluaisin teille antaa mikrofoni, että mitä te tuumatte tästä keskustelusta ja kun tämä, nimenomaan tämä solidaarisuuslausuke on tullut sitten esille, että tämä on ennennäkemätön, spekulatiivinen, hyvässä ja pahassa spekulatiivinen. Mitä Eurooppa tarjoaa eurooppalaisille turvallisuuteen ja nyt ja tulevaisuudessa? On ehkä kysymys teille. Merci André. Grazie mille. Näin Helsingin yliopiston entisenä tutkijana ja opettajana ja alumnuksena olen tietysti iloinen, että puoluejohtajat myöskin ei-helsinkiläiset ovat täällä Helsingin yliopistossa ja vaalipiirissä. Tervetuloa. Juha Sipilä valitettavasti ei aikatauluesteiden vuoksi kyennyt tähän tilaisuuteen osallistumaan, koska järjestäjiltä ei löytynyt riittävästi joustavuutta tässä asiassa. Ja hyvä. Aikataulut rakennettiin paremminkin nykyisen kuin tulevan pääministerin aikataulujen mukaisesti. Olen aika pettynyt siitä, että EU-komission Suomen edustusto erityisesti puuttuu Suomen sisäpolitiikkaan tällä tavalla. Sitä ei tapahtunut mun aikana eikä pitäisi myöskään tapahtua. Koskien tätä turvallisuuspoliittista keskustelua, niin meillä on isoja haasteita tietysti edessä, ja tämä on tärkeä kysymys sinänsä. Mielestäni Carl Haglund vastasi tässä asiallisesti ja perustellusti, eli Baltian maat ja NATO 5. artiklan mukaisesti luonnollisesti ensisijassa vastaisivat tässä tilanteessa puolustuksesta, mutta näin Viron Marja-Maristin kantajana olen varma siitä, että Viron tulisi myöskin eurooppalaista ja suomalaista solidaarisuutta sen lisäksi. Muutoin koskien Suomen turvallisuuspolitiikkaa, mielestäni tasavallan presidentti Sauli Niinistö ja valtiojohto on toiminut viisasti ja harkiten siinä, että on painotettu kansainvälistä oikeutta ja Etykin periaatteita, mikä on pienelle valtiolle aina tärkeää, että asevoimin ei rajoja siirrellä Euroopassa. Ja samaan aikaan korostettu sitä, että näissäkin oloissa Venäjän kanssa arkiset käytännön asiat, kaupankäynti ja talousyhteistyö pitää hoitaa niin normaalisti kuin mahdollista. Keskustan kanta Suomen turvallisuuspolitiikkaan on määritelty yhdessä, ja keskusta lähtee siitä, että kansallinen puolustus on kaikkein keskeisin kysymys, eli meidän tulee pitää huolta kansallisen puolustuksen uskottavuudesta, kansallisen puolustuksen kunnossapidosta, ja siinä yhteydessä meidän tulee hyödyntää myöskin Pohjois-Atlantin puolustusliiton Naton kumppanuutta. Suomi on NATO-kumppani ja me kykenemme hyödyntämään Suomen kannalta hyvin tätä NATO-yhteistyötä, NATO-kumppanuutta Suomen puolustusvoimien toimintakyvyn parantamiseksi. Ja tämän lisäksi mielestäni on hyvin olennaista, että ja se on myöskin keskustan kanta, että seuraavassa hallitusohjelmassa ei suljeta ovia, vaan pidetään avoimena mahdollisuus hakea Pohjois-Atlantin puolustusliiton Naton jäsenyyttä. Hyvä. Tämän lisäksi haluan vielä sanoa sen, että Timo Soini kiinnitti mielestäni aivan oikeaan kysymykseen huomiota, eli tähän hybridisodankäyntiin, joka on itse asiassa jo käynnissä, samoin Ville Niinistö. Ja meidän pitäisi Suomena valtionhallinto ja muutenkin voimat kooten kyetä paremmin varustautumaan siihen, että erilaiset viidennet kolonat ja trollitehtaat toimivat, ja meidän pitää kyetä parempaan yhteistyöhön tässä informaatiokamppailun kentässä myöskin EU:n piirissä, hyödyntää EU:ta siihen ja toimia yhteistyössä Viron ja Ruotsin kanssa, lähimpien demokraattisten naapurimaidemme kanssa. Kyllä. Puheenjohtaja, koska sain ensimmäisen puheenvuoron vasta tunti keskustelun alun jälkeen. Toisin kuin oli sovittu, niin joudun valitettavasti nyt tässä tilanteessa toteamaan, että en aio jäädä kuunteluoppilaksi, koska olen kuullut nämä
vitsit ihan riittävän monta kertaa. Olennaista on se, että Suomi pannaan nyt kuntoon ja lähdetään siitä, että pahoittelemme tästä. Toimitaan myöskin Suomen turvallisuuden vahvistamiseksi sitä kautta, että Suomen talous saadaan vahvempaan kondikseen. Toivotan kaikille hyvää aamupäivää ja valitan sitä, että keskustalle ei järjestynyt paikkaa tässä paneelissa. Kiitos. Kiitos. Ja pahoittelut tästä. Brysselissä ainakin ylimielisiin sopittu, jos ei muuta. No, jos jatketaan, hyvät puheenjohtajat, että ja tai jotain ei niin tullista, että puhutaan nyt sitten ulkopolitiikasta, ja haluaisin ottaa esille vastauksen väitteeseen 94, joka liittyy kehitysyhteistyöhön. Ja tähän oli mielenkiintoinen vastaukset, että koska kehityspolitiikan lisäksi myös kaupan ja turvallisuus, ympäristö ja maahanmuuttopolitiikat vaikuttavat globaaliin kehitykseen ja köyhyyteen, EU tulisi johdonmukaisena suunnanantajana tukea köyhyyden ja vähentämisestä ja kestävää kehitystä kaikille ulko- ja sisäpolitiikallaan. Ja nyt RKP on ihan täysin eri mieltä tässä. Mielenkiintoinen asia. Haluan puhua suoraan, tämä on tausta seuraavalle kysymykselle, joka ei kysy minä, vaan sitten meillä on yksi kysymys tullut sitten erittäin pätevältä ihmiseltä. Hän on kehitysyhteistyön teemavuoden 2015 koordinaattori Kehys ry. Hän on Madeleina Seppälä. Tervetuloa. Madeleina, yes. Kysymys on teillä. Kiitoksia. Miellyttävää nähdä, että kaikki ovat näin samanmielisiä siitä, että kehitysyhteistyö... Ne eivät ymmärtäneet kysymyksiä väärin. Siltä kyllä vaikuttaa. No ei. Vai itse kuin svenska. No niin. Annetaan hänelle puhua. Kehitysyhteistyö on herättänyt viime aikoina paljon julkista keskustelua, ja tähän saakka Suomen kehitysyhteistyöpolitiikkaa on ohjannut kehitysyhteistyöministerin johdolla laadittu kehityspoliittinen ohjelma, jonka mukaisesti määrärahoja on nostettu tasaisesti. Nyt kuitenkin nousu on katkennut, ja näyttää siltä, että 0,7% BKT-tavoitetta ei tulla saavuttamaan. Kehitysyhteistyöjärjestöjä kiinnostaa Suomen kehityspolitiikan tulevaisuus. Laatiiko uusi hallitus kehityspoliittisen ohjelman, kuten edelliset? Onko Suomella jatkossakin kehitysyhteistyöministeri, kuten esimerkiksi naapurimaillamme on, ja EU:lla komissaari? Ja mikä mielestänne on Suomen kehityspolitiikan suunta vaalien jälkeen? Kiitoksia. Haglund Niinistö alkuun. Joo, mun pitää nyt vastarannan kiiskinä tässä päästä vastaamaan. Kiitos. Tosin tämä vastarannan kiiskin rooli tuli minulle suurena yllätyksenä ja vielä pyytämättäkin. En tiedä oikein, millä logiikalla noita vastauksia tuolla jossain täyteyty, mutta... Saatte soita toimistolle, jos te haluatte. Joo, voi olla. No, joka tapauksessa tässä on myönnetty nyt rehellisesti. Oletko katsonut kaikki vaalikoneet? Pitäisi varmaan katsoa, koska tuo vastaus on ihan väärässä laidassa. Mutta tämä itse kysymys, mikä tuolta tuli, joka oli tärkeä, niin... On aivan selvää, että kehitysapukeskustelu tarvitaan nyt tähän julkiseen tilaan, koska nyt kun on katsottu näitä leikkauslistoja ja muita, mitä on esitetty eri puolueiden toimesta, joka on nyt sinänsä on ihan hyvä, että kerrotaan julkisuuteen, mistä halutaan leikata, niin nyt kehitysapu on taas siellä taas kerran leikkauksen kohteena, ja asialla ei ole vain perussuomalaiset, vaan myös moni muu. Ja tämä on huolestuttava ilmiö, koska tosiasia on, että Suomessa silti verrattain menee hyvin ja olemme verrattain hyvin rikas maa. Ja se, että meidän politiikka tulevaisuudessa olisi sitä, että leikataan maailman kaikkein köyhimmiltä, niin se ei ainakaan meidän mielestä ole oikein. Ja toivon, että tässä ei nyt vaalihuumassa ja leikkauslistojen myötä lähdetä pilaamaan Suomen mainetta kansainvälisesti ja vetämään mattoa alta siltä solidaariselta ulkopolitiikalta, mitä tässä maassa on harrastettu ja harjoitettu. Ja hyvä muistaa, että Suomi vielä viime vuosisadalla aika pitkäänkin itse oli kehitysavun saajamaa. Että tämmöinen logiikka, että Suomi pitkäänsä itse apua ja nyt me emme vauraana maana voi auttaa maailman kaikkein köyhimpiä, niin se ei kyllä ainakaan meidän mielestä hyväksyttävä kehitys.
Miten korjaus tulee sitten jälkikäteen? Lähetetään virallinen korjaus. No hyvä, kiitoksia. Mulla on Niinistö, Arhimäki ja Rinne ovat pyytäneet puheenvuoron tähän. No, ja otetaan Soini Jastut myös. Nyt ollaan mun sydämen asiassa, koska mä oon näitä asioita maailmalla ministerinä ja muissa yhteyksissä, kun kiertän maailmaa. Mutta lyhyesti, vaikka niin, se on. Niin nähnyt sen. Sanon lyhyen version. Se, että kaiken politiikan pitää olla johdonmukaisessa kehityksen ja solidaarisuuden ja kansainvälisen oikeudenmukaisuuden kanssa. Se, että EU on sallinut ryöstökalastusta Senegalin rannikoilla, on aiheuttanut satojen tuhansien senegalilaisten kalastajien työttömyyttä. Ja nämä samat ihmiset ovat tulleet pakolaisina hallitsemattomasti Espanjaan, ja se on aiheuttanut siellä jännitteitä. Pitää muistaa, että ihmisten ikävien, surkeiden, hätätarinoiden takana on kauppapoliittisia virheitä, joissa EU on ollut itse syypää. Nämä pitää korjata. Ja ympäristön kantokyvyn rajoja pitää kunnioittaa, ja ilmastoneuvotteluissa näkyy myös sen, että kehitysmaat arvioi sitä, että pidetäänkö me heille annetut lupaukset. EU ei voi vetäytyä kehityspoliittisista lupauksistaan, eikä siitä, että sillä myös otetaan niin kuin mahdollisuuksia hypätä tämän hiili-intensiivisen vaiheen yli puhtaampaan kehitysvaiheeseen, ja ratkotaan myös sitä, että saadaan aikaan globaali ilmastosopimus, jossa kaikki on mukana. Ja EUn vaikutusvalta on ollut pehmeänä suurvaltana, ja mä haluan sanoa nyt hyvin, hyvin painokkaasti sen, että mä olen todella surullinen ja pidän häpeällisenä sitä, että kokoomus, keskusta ja perussuomalaiset ovat vaaliohjelmissaan vaatineet kehitysyhteistyön leikkaamista. Siinä ei auta selitykset siitä, että nyt on vaikea taloustilanne. Vaikeina aikoina ei heikata kaikkein köyhimmiltä Suomessa eikä maailmalla. Iso-Britannia on tehnyt ikäviä leikkauksia, mutta he ovat nostaneet silti tänä aikana heidän kehitysyhteistyön 0,7% bruttokansantuotteesta, eli saavuttaneet sitoumuksensa. Siinä on mun mielestä esimerkki kokoomukselle, ja pidän näitä julkilausuttuja ja kannanottoja häpeällisinä, mutta sikälikin rehellisinä, että tätä he ovat ajaneet myös hallituksessa tällä kaudella. Arhimäki, Arhimäki, Rinne ja sitten Soini. Tässä oli ihan tarkkakin kysymys siitä, että pitääkö kehitysyhteistyöministeri jatkossakin olla. Kyllä pitää olla. Okay. Ylipäätänsä en ole innostunut tästä kilpalaulannosta, että vain yksi ministeri per ministeriö. Ajatelkaa, miten sellainen ministeri, joka vastaisi ulkopolitiikasta, kauppapolitiikasta, EU-politiikasta ja kehitysyhteistyöstä, pystyisi vastaamaan näistä kaikista. Tai toinen, joka on, niin kuin tunnen erittäin hyvin, opetus, kulttuuri, urheilu, nuoriso. Eli kyllä tämä, niin kuin, mä ymmärrän, että se on hirveän suosittu sanoa, että ministereiden määrää pitää leikata, mutta sitten pitää miettiä, että missä niin kuin kansanvalta ja se valtaisuus katoaa ja se, että pystyy niin kuin aidosti hoitamaan myös niitä tehtäviä. Meidän kehitysyhteistyön määrärahoja pitää kasvattaa. Se on meidän kansainvälinen vastuu. Erityisesti pitää painottaa lasten ja naisten asemaa. Koulutusta, naisten koulutustaso, lasten koulutustason nostaminen on kaikkein tärkeintä. Seksuaaliterveydenhoito äärimmäisen tärkeintä. Itse on ollut esimerkiksi meidän äitiyspakkausta esittelemässä YK:n kokouksissa, saanut erittäin paljon sillä hyvää huomiota, ja absoluuttisen köyhyyden vähentäminen. Ja tässä on kysymys siitä, että meidän kannattaa pyrkiä ehkäisemään konflikteja ja kriisejä etukäteen, eikä vain puuttua niiden seurauksiin. Ja täytyy sanoa, että tässä tilanteessa, jossa valitettavasti ollaan nähty myös terrorismia Euroopassa, niin terrorismia aiheuttaa köyhyys, konfliktit, näköalattomuus, turhautuminen, niin kehitysyhteistyöllä pystytään myös puuttumaan näihin ongelmiin, jotka synnyttää tämmöisiä ääriilmiöitä ja ääriliikkeitä. Joten mun mielestä ainoa vastuullinen linja on se, että Suomi vahvistaa kehitysyhteistyötä, kiitos, ei leikkaa sitä. Erinomaista, kiitoksia. Rinne, Soini, Stubb ja Räsänen, sinä järjestyksessä. Kiitoksia. Ylipäätään on niin kuin leikkaamalla ja veroja korottamalla meidän yhteiskunnan tilannetta ei saada kuntoon. Me tarvitaan talouskasvua ja vahvaa vientiä, sitä kautta saadaan tilanne korjattu. Eli vastaus tähän kehitysyhteistyöhön on, että tarvitaan kehitysohjelma, kehitysyhteistyöpoliittinen ohjelma, tarvitaan ministeri ja tarvitaan tavoite 0,7%. Mulla on itselläni käytännön kokemuksia aiemmista työtehtävistä liittyen näihin kehitysyhteistyöhommiin, että Ammattiliitto Pro käyttää muistaakseni noin 100 000 euroa vuodessa yhteistyössä tämän virallisen kehitysavun, eli valtion kanssa, erilaisiin hankkeisiin. Ja kävin Nepalissa katsomassa semmoista tilannetta, jossa oli tämmöinen parin hehtaarin savipelto, jossa oli savitiilitehdas. Ja siellä ne aloitti, mitä siellä tehtiin? Ne muksut aloitti sen työn aamulla, siis koko perhe oli vuokrannut semmoisen saviläntiin, mihin tuli vettä, että saivat muokattua savesta tiiliä. Ne aloitti sen kolmen aikaa yöllä sen
homman jatkuvat koko päivän, siis valuvat tiilet ensiksi savesta, sitten kääntelivät niiden kuivuja ja sitten kantuvat illalla 1000 tiiltä sinne polttouuniin. 7 euroa per päivä. Se, mitä me voitiin tehdä tuolle porukalle siellä auttaa siis heitä kehitysalun muodossa, niin oli se, että me koulutettiin kauden aikana 60 muksua oppimaan, lukemaan, laskemaan ja kirjoittamaan. Se on se sivistys, joka johtaa sitten siihen, että nämä ihmiset pääsee oikeasti jaloille näissä maissa. Missään tapauksessa kehitysalusta ei pidä leikata. Loistavaa. Hienoa, hienoa kuulla. Soini Stubb Räsänen. Niin, tämä on hirveän mukavaa kuunnella näitä vakuutteluja. Te olette leikanneet kehitysapua tässä viime budjetissa, että tämä hurskastelu jotenkin niin kuin särähtää korvaa. Eli perussuomalaiset on sitä mieltä, me olemme esittäneet oman kehitysapumallimme osa julkinen pohja ja sitten verovähennysoikeudella tehdään lisää. Sitten mitä ministeriön tulee, niin 2 ministeriä ulkoasiainministeriössä riittää. Ei se, että siellä on yksi herran virka enemmän, niin merkitse sitä, että vaan organisointi on johtajan tehtävä ja ministeriö on päällikkövirasto. Ei tämä nyt siitä parane, että onko niitä herroja tai rovia siellä niin, että päät kolisee. Sitten täytyy, anna Paavo, mä puhun nyt. Voit oppia jotain. Niin kyllä nostaa toisella mielestä on ministerikokemusta. Joo. Toisella se on takana, toisella edessä. No niin. Asiallista keskustelua. Kiitos, olkaa hyvä. Joo, aivan oikein puheenjohtaja. Mutta kyllä nämä täytyy ottaa vakavasti sellainen asia, kun esimerkiksi pitkäaikainen diplomaatti Matti Kääriäinen kirjoitti aika kriittisen arvion kehitysavusta, että en minä ollenkaan vastusta hädänalaisten auttamista, mutta mä haluan, että se viesti ja apu menee perille. Ja sen verran nyt omasta käyttäytymistä sanoin, että mä kyllä lahjoitan kehitysapuja vastaaviin toimenpiteisiin vapaaehtoisesti, mutta sellaisten organisaatioiden kautta, jonka filosofian ja tavoiteasettelun ja moraalin mä hyväksyn. Kiitoksia. Stubb Räsänen. Joo, ehkä ensimmäisen ihan suora vastaus tuohon kysymykseen, että miten monta ministeriä ulkoministeriössä, siitä on ollut siellä 6 vuotta ministerinä, ja näkisin niin, että ulkoministeri on oma ministerinsä, ja sitten mä oikeastaan yhdistäisin kaupan ja kehityksen. Se tulee ehkä sekä käytännönläheisistä syistä, että osittain ideologisista. Mun mielestä kauppa ja kehitys menee käsi kädessä. Ja silloin me myös viestitetään sitä, että ilman muuta jatketaan kehitysapua, mutta voidaan myös tehdä se kaupan kautta. Sitten toinen huomio on se, että omasta kokemuksesta, kun on tuolla maailmaa kiertänyt, niin meillä on valtava hienoja kehitysyhteistyöprojekteja, ja niistä pitää kiinni. Ja tietysti se tulosvastuu tässä kaikissa on se kaikista tärkeintä, mikä toimii ja mikä ei. Antti mainitsi äsken tuossa Nepalin, otetaan paikka Vietnam ja se, mitä me ollaan tehty veden edistämisen eteen siellä. Tai Sambiassa, jossa mä olin yhdessä tällaisessa slummissa, jossa oli naisten koulutusprojekteja. Ei niiden kaikkien välttämättä tarvitse olla tietysti valtiollisia järjestelmiä ja niin edespäin. Se, mitä tulee sitten viimeisenä huomiona tuohon määrärahaan, meillä on toki hirveän vaikea taloudellinen tilanne, mutta tässä vaikeassa taloudellisessa tilanteessa niin fokus siihen, että autetaan niitä kaikista köyhimpiä maita, ei katsota pelkästään sitä prosenttilukua, vaan katsotaan käytännönläheisesti ja toivotaan, että me eletään muutaman vuoden kuluttua sellaisessa maailmassa, joka on niin hyvä, ettei kehitysapua enää tarvitse. Se on mun toive. Hienoa. Räsänen, ja tämä on viimeinen puheenvuoro tästä asiasta. Vaikka meillä Suomessa eletään taloudellisesti vaikeaa aikaa, niin mielestäni meillä ei ole moraalista lupaa silti kääntää katsetta pois maailman köyhistä ja niistä, jotka ovat todella paljon vaikeammassa tilanteessa ja asemassa. Kyllä meidän tulee myös kantaa oma vastuumme maailman hädästä ja sen takia kehitysyhteistyöstä tulee pitää kiinni. Toki sitä tulee edelleen kehittää ja sitä tulee myös paremmin koordinoida yhdessä EU-maiden kanssa, kun nyt ollaan EU-aiheessa paneelissa, niin on sekin hyvä muistaa. Kehitysyhteistyötä tulee siis tehdä niiden niin kuin hädässä olevien lähimmäisten vuoksi, jotka asuu kaukana, mutta myös kyllä itsekkäistä syistä. Et jos ajatellaan vaikkapa erilaisia kulkutauteja, esimerkiksi tätä Ebola-uhkaa, joka nyt onneksi näyttää
jollakin tavalla väistyneen tai ainakin vähentyneen, niin kyllä oli hyvin suuri riski, että jos ei olisi näitä maita autettu, niin meillä olisi ollut se sama ongelma sylissä, Ebola-infektiot Suomessa, tai vaikkapa huumeet, jos ei pystytä Afganistanissa huumeviljelmiä torjumaan, niin ne ovat meidän kaduilla ongelmina. Terrorismi on myös yksi esimerkki siitä. Eli sekä lähimmäisen rakkaudesta että itsekkäistä syistä kannattaa kehitysyhteistyötä tukea. Aika rientää. Erittäin hyvä puheenvuoro. Kaikki olivat erittäin tärkeitä puheenvuoroja tässä asiassa. Mutta mä kuulin Huinilta ja Rinteltä, että on pakko puhua. Joo. Mä en antaisi, mutta kun te olette niin mukava ihminen, että mä antaisin, mä teen poikkeus tässä, että se on vastaus nimenomaan johonkin. Mä otan tää poikkeus, mutta aika rientä on pakko lähteä, se meillä on vielä kaksi isoa kokonaisuutta edessämme. Olkaa hyvä. Tämä on hyvin lyhyt kommentti tuohon Soinin Timon väitteeseen, että me ei olla leikattu mistään kehitysyhteistyörahoista siis tämän hallituksen toimesta, että siellä oli 19 miljoonaa tulossa päästökaupasta lisätuloja tuonne kehitysyhteistyöhön. Siitä 15 miljoonaa käytettiin joihinkin muihin hyviin tarkoituksiin. 4 miljoonaa lisättiin tätä kautta kehitysyhteistyörahoja lisäbudjetissa. Se oli vastoin aiempaa lupausta. Hyvä. No nyt, anteeksi, mutta me siirrymme sitten toiseen kokonaisuuteen, jos sallitte, että energia- ja ilmastopolitiikka on meidän seuraava asia agendallamme. Ja tässä asiassa halusin ottaa esille siis vastaus kysymykseen. Tai väitteeseen 8.2 kyselyssä, joka on hyvä pohja tähän keskusteluun. No, onko se tässä? Joo, hyvä. EU:n ilmasto- ja energiapolitiikan kunnianhimoa on nostettava, vaikka sen vuoksi pitäisi jonkin verran tinkiä eurooppalaisen teollisuuden ja maan metsätalouden kilpailukyvystä. Ja tämä on laidasta laitaan, että ihmiset ovat eri, ja tämä on herkullinen tilanne, kun ihmiset ovat jaadollisesti eri mieltä näistä asioista. Hyvä niin. Mutta yksi asia, joka oli erittäin mielenkiintoinen, että perussuomalaiset esittelevät puolueensa väliohjelman viime viikolla, että PS-eduskunnan ryhmän puheenjohtaja Jari Lindström totesi, että no esittelytilaisuudessa, että Suomen olisi irtauduttava EU:n energia- ja ilmasto- siis velvoitteista. Tässä yhteydessä todettiin, että Suomi on jo ilmastopolitiikassa edelläkävijä. No, aloitamme se vaikka sillä, että Timo Soini, että katsotteko te todella, että Suomi voisi perääntyä jo tehdystä EU-sitoumuksistaan, joka eivät koske ainoastaan EU:ta. Tämä on globaali kysymys. Aloitetaan Timo Soinilla ja jatketaan muiden kanssa. Joo, mä aloitan siitä, että silloin kun tehdään tällaisia sopimuksia, jotka vaikuttaa yritysten kilpailukykyyn, jotka toimivat globaaleilla markkinoilla, niin silloin näiden sopimusten pitää olla globaalisti sitovia. Mä en ymmärrä sitä, että USA, Venäjä, Kiina, Intia eivät sitten lähde samaan mukaan, ja nämä yritykset kuitenkin toimii sekä Suomessa että näissä maissa, ja meillä tätä kautta kilpailukykyä suistetaan. On itse vierailu Outokummun terästehtaalla Torniossa, ja on aivan soopaa väittää, että Suomessa teollisuudessa ei satsata ympäristöystävällisyyteen ja päästöjen pienentämiseen. Mä en ymmärrä sellaista propagandaa, että ikään kuin myydään päästöoikeuksia, niin jos te ette tiedä, mitä on anekauppa, niin mä voin kertoa. Eli päästökauppahan on sitä, että ostetaan lupaa päästä, eli aneita, ja mä oon ominaispäästöjärjestelmän kannattaja sillä lailla, että on selkeät mittarit, tehdaskohtaiset mittarit, samoin kuin autokohtaiset mittarit, että kuka mitäkin saastuttaa, eikä jonkinnäköisessä pörssissä pelata näillä asioilla. Ympäristö on tärkeää, suurinta ympäristön suojelua on aavikoitumisen estäminen ja hengitysilmasta huolehtiminen, se tarkoittaa vähäpäästöisempiä autoja, se tarkoittaa vähäpäästöisempiä tehtaita. Mutta mä en tämmöistä meklarikauppaa, jossa niin sanotut hyvät ihmiset otsoni
kerrosta ohentaen lentelevät milloin mihinkin kaupunkiin, huolestiin ilmastosta ja asuvat viiden tähden hotelleissa. Timo, aikuisti oikeasti. Kiitos tästä, annetaan. Ville, jos sä haluat vaikuttaa perussuomalaisten kantoihin, niin liity puolueeseen. Vihreistä sitä ei tehdä. No niin, toisen ääripää sitten vihreiden. Kiitos, olkaa hyvä. Puheenjohtaja, tosiasiassa perussuomalaiset on vastustanut kaikkia ympäristöteknologian normeja, joilla on varmistettu, että ne vedet puhdistetaan ja ympäristöhallinnon resursseja, että niitä voidaan valvoa ja tehdä yhteistyötä yritysten kanssa. Mutta siis olennaistahan nyt on tunnistaa se, että elinkeinoelämä on muuttumassa, teollisuus on muuttumassa, maailmantalouden painopiste siirtyy hiilineutraaleihin, puhtaisiin energiaratkaisuihin, se on globaalisti kasvavin markkina. Niin Kiina niin panostaa näihin, Timo nyt olet hiljaa, Kiina panostaa näihin 1 000 miljardia dollaria. Teillä on kokemus tästä. Kyllä, 1 000 miljardia dollaria Kiina panostaa seuraavan 5 vuoden aikana ilmanlaadun puhdistamiseen, vesien puhdistamiseen ja hiilidioksidipäästöjen vähentämiseen. Siellä on iso pyörä pyörimässä, Yhdysvallat ja Kiina on ilmoittanut, että he tulevat globaaliin ilmastosopimukseen omine velvoitteineen ja nyt on riski, että EU jää jälkeen. Päästökauppa on EU:ssa valittu keinoksi, ensisijaiseksi keinoksi, jolla teollisuus tekee meillä päästövähennyksiä. Jos päästöoikeudella ei ole hintaa, Euroopassa ei kannata ottaa puhtaita energiamuotoja käyttöön. Me jäädään jälkeen, me ollaan peränpitäjiä, meillä ei kehitetä uutta teknologiaa käyttöön, meidän kasvuyritykset ei kasva. Me näivätytään, jos me valitaan Timo Soinin tie, ja se on teollisuuden tuho. Vihreät on teollisuuspuolue sillä, että Eurooppa nousee sillä, että me otetaan uutta puhdasta energiakäyttöä, niin kuin Saksa, Ruotsi ja Tanska ovat tehneet. Näiden maiden vienti kasvaa, näiden maiden talous pärjää paremmin kuin muilla. Ja mä puolustan kyllä teollisuutta Timo Soinin taantumusta vastaan siinä, että ilmastopolitiikka, vahvat päästövähennystavoitteet luovat Suomeen työtä. Ja nämä niin kuin peräpeiliin katsojat, 50-lukulaiset Soinit, niin saavat olla omaa mieltään, mutta heitä ei kannata äänestää, jos uskoo teollisuuden työpaikkoja. Kiitos tästä. Ero nyt selvää ja otaisin nyt Arhinmäki Haglund. Ja Räsänen. Ja, mulla on Rinne Räsänen tässä järjestyksessä. Te saatte kaikki puheenvuoron. Joo, stup. Hyvä. Soini jako viime vaalien alle ja 5 vuotta ennen vaaleja ministeripaikkoja ja nyt se jakaa niitä uudestaan. Katsotaan, onko tullut sama kuin silloin 4 vuotta sitten. Mutta, no tähän mutta kysymykseen, samalla, kiitos. Lailla, jos mä voin jatkaa niin kuin... Mutta tämä intro oli, meillä on aikaa vähän puutteessa, niin, olkaa hyvä. Niin tähän sun keskeytykseen nyt meni huomattavasti enemmän kuin siihen, kun mä olisin mennyt asiaan. Joo, mutta muista se. Ei, kyllä mä muistan sen hyvin, mutta jos nyt hetken antaa... Vitsi vaan. Olkaa hyvä. Voi kiitoksia. Niin samalla lailla Soini nyt heilutteli Kiina-korttia, joka on itse asiassa kortti, jota nimenomaan ne, jotka puolustaa sitä, että teollisuuden kannattaa taistella ilmastonmuutosta vastaan, kannattaa heiluttaa. Nimittäin Kiina on lähtenyt panostamaan erittäin voimakkaasti siihen, että hiilidioksidipäästöjä vähennetään, fossiilisten polttoaineiden käyttöä vähennetään. Kukaan ei väitä, etteikö Suomessa yritykset panostaisi ympäristökysymyksiin. On tärkeää, että suomalaiset yritykset nimenomaan ottaa siitä kilpailuvaltia, siitä on etua suomalaisille yrityksille suoraan, ja siinä on myös meidän vientiteollisuus sitä kautta, että jos Suomi olisi edelläkävijä puhtaassa teknologiassa, siitä voitaisiin saada erittäin paljon vientituotteita nimenomaan meidän teollisuudelle. Sen sijaan päästökauppa, jossa annettiin nämä päästöoikeudet aivan älyttömän halpaa hintaa, jossa on pelattu tämmöistä vähän samanlaista finanssipeliä kuin se, millä finanssitalous ensin romautettiin ja sen jälkeen reaalitalous, niin sen sijaan pitäisi olla tiukat päästörajoitukset ja esimerkiksi hiilitullit EU:n alueelle. Eli sitä kautta, että jos joku maa pyrkii ottamaan kohtuutonta kilpailuetoa sillä, että ei huolehdi meidän yhteisestä ilmastosta, niin silloin sellaisia tuotteita pitää niin kuin lätkästä tulli. Tämä on paljon tehokkaampi kuin se, että todella pelataan tämmöistä pörssipeliä ja finanssipeliä ja myydään ja ostetaan näitä päästöjä. Tämä kuulostaa hyvältä, mutta toi tarkoittaa sitä, että kansainvälistä ilmastosopimusta ei tule, koska noi tullit pysäyttäisi ne neuvottelut heti. Mutta muuten ihan hyvä ajatus. Joo. Minusta tämä on erittäin asiallinen puheenvuoro, että erittäin hyvä. Hyvä. Tämä oli erittäin, kiitos. Aplodit siitä, se oli erittäin asiallista. Se pitäisi olla se. Mulla on Haglund, Rinne, Räsänen ja Stupp.
Niin semmoinen linja, että kuvitellaan, että Suomi voisi irtaantua jostain EUn yhteisestä ilmastopolitiikasta, niin se on ihan äänestäjien huijaamista. Tosiasia on, että Suomi vaikuttaa siellä EUn piirissä, pyrkii saavuttamaan ne tavoitteet, mitä olemme täällä Suomessa asettaneet, ja sen jälkeen toimitaan yhteisesti. Ja se, joka väittää, että voidaan toimia eri tavalla, niin niissä kyllä valehtelee. Ja tässä näkee näissä vastauksissa, mitä tuolla näytöllä pyörii, että on vaalit tuossa, ja silloin populismi on semmoinen hyvä työkalu, jolla jotkut yrittää nostaa omaa kannatustaan. Se, että halutaan, että yritykset Suomessa pärjää ja heidän kilpailukyvystään pidetään huolta, ja se, että on tehdaskohtaisia päästörajoja, ne on kaikki hyviä tavoitteita. Ne ei ole mitenkään ristiriidassa sen kanssa, että pyritään harjoittamaan järkevää ilmastopolitiikkaa päinvastoin. Ja se, että päästökauppaa voidaan uusia, se, että Suomi uusi ja politiikallaan pyrkii siihen, että elinkeinoelämä uusiutuu, se on hyvä. Mäkin olen tässä virassani viime aikoina tapannut sekä amerikkalaisia että kiinalaisia, ja heitä kiinnosti hyvin paljon se, että miten me kehitämme ympäristöasioita, ilmastoasioita. Että se, että EU tässä pyrkii jäämään jälkeen vaan sen takia, että ne on taloudellisia ongelmia, niin se on hyvin lyhyt näköistä, eikä Eurooppa sillä lähde nousuun. Kiitoksia. Rinne Räsänen. Kiitoksia, puheenjohtaja. Minusta on hyvin niin kuin monimutkainen asia loppujen lopuksi tämä kokonaisuus, ja siinä on eri suuntaan vaikuttavia tekijöitä, jos noin pinnalta katsoo, mutta itse asiassa kun menee syvemmälle, niin voi löytää yhtäläisyyttä näiden kaikkien asioiden välillä. Minusta on niin kuin kaikkien pakko hyväksyä se, että ilmastonmuutos on tosiasia, ilmaston lämpeneminen on tosiasia, ja sitä pitää pystyä pysäyttämään. Samaan aikaan meidän täytyy pitää huolta siitä, että meidän hyvä teollisuus, joka on rakentanut tämän siis päästöjen torjumisen varaan, niin sitä pitää tukea sillä tavalla, että se kykenee säilyttämään kilpailukykyisiä. Kolmas ulottuvuus on sitten tässä se, että mä olin tuolla viennillisen matkalla Kiinassa, niin siellä konkreettisesti kokee myöskin tämän lähi-ilman saasteen puhtaan veden puutteen, ja siellä kokee energiatehokkuuden puutteen. Ja kun meillä on näissä asioissa osaamista, niin mun mielestä tästä eteenpäin tulevaisuudessa meidän pitäisi rakentaa strategia meidän oman tuotannon palveluiden viennin, siis kokonaisuuden uudistaminen sillä tavalla, että syntyy Suomeen töitä, samalla autetaan maapalloa puhdistumaan. Siis rakennetaan näiden maailman megatrendien varaan puhdas ilma, puhdas vesi, omaa tuotantoa. Meillä on hyvin paljon osaamista tällä hetkellä tällä puolella. Meillä on myöskin koulutusjärjestelmä paljon innovaatiokykyä tässä suhteessa, koulutusjärjestelmästä yliopistossa innovaatiokyky tässä suhteessa. Sillä voi tehdä rahaa. Sillä voi tehdä rahaa, mutta samalla auttaa maailmaa puhdistumaan. Kiitos. Räsänen, Stubb. Joo, kyllä ilmasto- ja energiapolitiikan kunnianhimon tasoa kannattaa pitää korkealla niin Suomessa, EU:ssa myös, mutta ei irrallisena muusta maailmasta. Ja tässä on nimenomaan mielestäni se ongelma, että päästökauppa ei tällaisenaan ole osoittautunut miksikään menestystarinaksi tai toimivaksi järjestelmäksi, vaan kyllä se on omalta osaltaan lisännyt eurooppalaisen teollisuuden kustannuksia ja heikentänyt sitä kilpailukykyä kansainvälisillä markkinoilla. Jos minä nyt saisin puhua. Joo. Aita hänelle puheen rauhaa. Hillehiljaa, niin. Ja tämän seurauksena on tapahtunut sitä, että teollisuustuotantoa on siirtynyt sellaisiin maihin, jossa teollisuus saastuttaa pahemmin kuin Euroopassa. Mutta tämä ei toki sulje pois sitä, että meidän on kunnianhimoisesti kehitettävä puhdasta teknologiaa, puhdasta teollisuutta, panostettava cleantechiin ja tehtävä siitä myös vientituonti, niin Suomesta kuin EU:sta ulospäin. Kiitos. Ja viimeisenä puheenjohtaja Stubb. Alkuperäinen kysymys taisi olla, että voiko Suomi tai EU irtaantua, tai voiko Suomi irtaantua yhteisesti linjasta. Vastaus on, että ei. Olin itse mukana siinä EU-huippukokouksessa, määriteltiin Euroopan unionin kanta Pariisin ilmastokokoukseen, jossa me keskityttiin päästöihin, uusiutuvaan ja energiatehokkuuteen. Ja mun mielestä se kokonaispaketti on hyvä, ja mä itse asiassa olen sitä mieltä, että hyvä, että Eurooppa ja Euroopan unioni on tässä kysymyksessä edelläkävijä. Osittain en ehkä ihan kaikista keinoista samaa mieltä Ville Niinistön kanssa, mutta mun mielestä suunta pitää olla tämän. Meillä on kaksi tällaista kohtalon kysymystä
minusta ihmiskunnalle yksi niistä liittyy energiaan ja toinen niistä liittyy ilmastopolitiikkaan. Ja tässä on ihan hyvä, että EU on edelläkävijä, vaikka siitä syntyisi matkan varrella jotain pienempiä kustannuksia. Kyllä loppupelissä, kun me olemme tässä edelläkävijä, niin me tulemme myös olemaan sen ympäristöteknologian edelläkävijä, ja se on hyvä asia. Kiitoksia. Kiitoksia näistä. No, aika rientää. Meillä on 2 kokonaisuutta ja 1,5 tuntia, joten olen tehnyt strategisia päätöksiä, että mä puhun vähemmän ja annan teille sitten puhua enemmän niistä asioista. Ja myös meillä on 2 henkilöä, jotka haluavat kysyä teiltä jotain myös, ja mä haluan antaa heille. Mutta siirrytään nyt tähän siis tutkimus-, koulutus- ja innovaatiopolitiikkaan osioon, jolla on merkittävä rooli talouskasvuun ja kansakunnan hyvinvointi ylipäätään. Tuoreessa tutkimuksessa Bloomberg on sijoittanut Suomen maailman 4. innovatiivisemmaksi maaksi. Hyvä uutinen. Että tutkimuksen mukaan Suomesta löytyy maailman parhaat tutkijat. Se on myös erittäin hyvä uutinen. No, tämä on hieno saavutus, ja olisin halunnut sitten kysyä teiltä, miten tämä ylläpidetään, mutta kun tilanne on niin hyvä, mä en kysy tätä kysymystä. Se on ikään kuin semmoinen hyvä uutinen, ikään kuin sitten, mutta sitten mä haluaisin antaa tähän 2 puheenvuoroa eteenpäin. Että mä en kysy tätä kysymystä, joka on ehkä, no, hyvä kysymys sinänsä, mutta ehkä ei niin kiva, kun tämä vielä parempi puhuja kuin minä tulee sitten puhumaan teiltä sitten jotain, joka liittyy koulutukseen, niin mikä spesifinen kysymys tai mielenkiintoinen se on. Että annan tässä puheenvuoron Helsingin yliopiston alumniyhdistyksen toiminnanjohtajalle Pia Östermanille. Hei, välkommen. Eli Euroopan komission tutkimus osoittaa, että Erasmus-opiskelijavaihto-ohjelmalla on selvä positiivinen vaikutus osallistuneiden elämään. Tällä kansainvälisellä kokemuksella saadaan helpommin työtä, parempaa palkkaa, vastuullisempia työtehtäviä, ja sen lisäksi 5 vuotta valmistumisen jälkeen niin heistä harvempi on pitkäaikaistyöttöminä. Erasmus Plus on yksi EU:n menestystarinoita. Mutta tätä opiskelijaliikkuvuutta uhkaa keskittyä yhä harvemmille opiskelijoille. Vaihto- tai työharjoittelujakso 2-portaisen opintotuen tukikuukausien puitteissa on monille liian hankala. Så därför frågar jag er som Finlands nästa statsminister. Hur skulle ni sträva till att allt flera finländska studerande skulle få en möjlighet Erasmus-studenttutbyte. Tack. Kuka haluaa? Otetaan Haglund, Niinistö, Stubb. Jag tycker att din fråga tar fasta på någonting som vi behöver satsa på. Min egen alma mater, Svenska Handelshögskolan, har faktiskt fattat beslut att alla Hanken-studerande ska åka på utbyte. Jag är själv aktiv i högskolan, både som medlem i stiftelsen och som så kallad Hanken-ambassadör. Och en ambition vi har haft har just varit den att möjliggöra det för alla som studerar vid högskolan att åka ut. Och det har också faktiskt lyckats. Jag påstår inte att det här kan lyckas för samtliga universitetsstuderande i Finland, men det säger ganska mycket om ambitionen, och jag är helt enig med dig om de målsättningar du räknar upp och möjligheterna som öppnas för de ungdomar som åker ut tack vare Erasmus-programmen, och har också erfarenhet att jobba och befrämja Erasmus-programmen under den tid jag satt i Europaparlamentet. Tämä on todellakin yksi niin kuin huolestuttava trendi, että mä oon itse opiskellut 90-luvun lopussa ja olin vuoden Lontoossa vaihdossa UCL:ssä. Itse asiassa School of Slavonic and East European Studies on yksi Euroopan ja ainakin Britteen johtavia Venäjän tutkimuslaitoksia, että opiskelin siellä vuoden Venäjän ulkopolitiikkaa. Se, että opintotuki mahdollistaa sen, että pystyy pääsemään vaihtoon, että niitä pystytään hyväksi lukemaan paremmin, niitä opintoja on tosi tärkeää, että usein tässä on ongelmia sen takia, että poliitikot ovat tehneet huonoja päätöksiä ja ajatelleet, että opiskelijat ovat laiskoja ja on tiivistetty opintotukea vähän liikaa. Olen joutunut itse osalliseksi näistä päätöksistä, mutta mun mielestä niin kuin työuran alun pitkittymisessä ongelma on välivuodet, ei opintojen kesto. Eli vaihdolle pitää olla eri järjestäjillä tilaa niin opintotuessa kuin koulutuksen järjestämisessä. Siitä on kaikille paljon hyötyä. Ja sitten toinen on se, että yleinen suhtautuminen maahanmuuttoon ja työperäiseen maahanmuuttoon molempiin suuntiin ja vapaaseen liikkuvuuseen Euroopassa. Sitä pitää voimakkaasti edistää, helpottaa sitä, että saa asuntoja ja
mahdollisuuksia jatkaa ja myös tänne suuntaan. Ja siksi mä en kannata myöskään lukukausimaksua myös EUn ulkopuolisille opiskelijoille, koska Ruotsissa kokemukset oli siitä se, että 90% näistä jäi tulematta ja se heikensi Ruotsin korkeakoulujen kansainvälisyyttä. Et musta kansainvälisyys yliopistoissa on ihan yksi keskeinen niin kuin voimavaratekijä, siihen on panostettu. Kiitos. Arsene Stubb. Om jag kan svara egentligen till både Erasmus-frågan och Bologna-processen via en anekdot. Det var ju faktiskt så att jag gjorde min grundexamen i USA. Jag kommer ihåg, jag kom hem och så ringde jag till undervisningsministeriet. Jag var jättenöjd och ivrig och jag hade liksom jobbat hårt och 4 år och så vidare. Jag hade fått en Bachelor of Arts och då var det här 1993. Så ringde jag till undervisningsministeriet och frågade att jag har jobbat så här och skrivit det här och så vidare. Så att, vad motsvarar det här i Finland? Så var svaret, no ei tota nyt Suomessa mikskään lasketa, että mä suosittelen, että haet yliopistoa ja kato, jos sä muutaman kurssin siitä saisit anteeksi. Just. Och vid det skedet så blev jag liksom helt knäckt och då beslöt jag att okej, att jag kommer att göra en masters och jag kommer sen att doktorera, vilket jag sen sista slutligen gjorde från London School of Economics. Varför berättar den här storyn? Därför för att jag tycker att det är bra att vi har ett enigt system och därför att om vi inte skulle ha varit EU-medlemmar så skulle jag aldrig ha haft råd att gå till London School of Economics. Så desto mer vårt system är enigt, desto mer våra elever och studenter reser omkring och får olika erfarenheter. Että desto bättre. Jag kommer att göra allt för att underlätta detta. Otamme vielä yksi tässä. Yksi vielä tässä. Täytyy mennä sitten viimeisen osion. Valitettavasti aika rientä. Ei voi ottaa enemmän kuin yksi. Ja sitten lähdetään sitten valitettavasti. Minä? Joo. No niin. Siis todellakin Suomen kannalta on hyötyä siitä, että opiskelijat kulkevat ikään kuin molemmin päin. Se, että Suomesta lähdetään vaihto-oppilaaksi, käydään ulkomailla, mutta myös se, että meille tulee ulkomaalaisia opiskelijoita Suomeen. Sillä on myös iso merkitys. Ja meillä on ollut ongelmana se, että aika iso osa niistä, jotka on Suomessa tutkinnon suorittanut, niin sitten eivät saa täältä töitä tai eivät kenties halua jäädä tänne töihin, eivät jää ikään kuin rikastuttamaan sitten suomalaista yhteiskuntaa sen osaamisen ja myös kielitaidon saavutettuaan. Ja sen takia pidän yhtenä myönteisenä hallituksen päätöksenä sitä, että me pidensimme nyt oleskeluaikaa näille ulkolaisille opiskelijoille 1,5 vuodesta 1 vuoteen sitä varten, että he voivat sinä aikana sitten hakea töitä ja näin mahdollisesti sitten helpottuu ja madaltuu kynnys siihen, että voisivat jäädä myös Suomeen työskentelemään. Kiitoksia tästä. Meidän täytyy nyt jatkaa seuraavalle osiolle. Meillä oli erittäin pätevä kysymys, joka liittyy nimenomaan koulutukseen, tutkimiseen, innovaatiotyöhön, joka professori Ilkka Niemelä piti kysyä. Jos meillä on aikaa tämä erikoistehtävä sen jälkeen, mä annan puheenvuoro teille. Sopiko niin, että meillä on niin vähän aikaa? Mä oon hyvin pahollani. Että nyt lähdetään tähän erikoistehtävään ja otetaan sitten lämmittelykysymys teille kaikille. Teillä on kaikki nämä laput tallessa vielä, eikö niin? Hyvä. Katsotaan tämä yleisökysymys ja kysymys menee niin hyvin yksinkertaisesti. Onko Suomi EU-päätöksenteon ytimessä? Kyllä tai ei? Otetaan nyt tässä. Ollaanko ytimessä? Nyt meillä on ekspertin laskija, automaattinen systeemi, mahtava suomalainen teknologia, joka ei ole vielä olemassa, joka laskee niitä. Tämä on tärkeä, koska me tulemme kysymään tätä vielä myöhemmin. Kiitoksia. Että ilmeisesti se on vievä enemmistö sitten vihreän puolella, että ollaan, mutta kyllä on skeptisyyttä. Hyvä niin. Tämä erikoistehtävä tulee olemaan sitten toisella kielellä kuin suomeksi tai ruotsiksi, joten minä valitsen englanti. Our last item is a special task for you leaders of the political parties of Finland. You are to assume that you are the future prime minister of Finland for this task. We have called this the prime minister's pitch. Well, Finland has embraced a pitching culture of late with the rise of 1,000 startup companies and the organization of one of the world's largest startup events, Slush. The task each one of the party chairpersons is to assume that they are in this position at a reception
getting ready for dinner with other heads of state of the European Council. They are surrounded by a few key European leaders, and they want to sell or pitch an idea or objective to their colleagues about one important political issue for Finland. They only have 90 seconds to do this. It is, in fact, an extended elevator pitch for the Prime Minister. We have asked each party leader to prepare one issue that is part of their political program or is an answer to the questionnaire that we sent out. So it relates to something you should know well, and I'm sure you do. So this is in another language than Finnish or Swedish. Any European language will do. There are 22 to choose from. Okay. To assist party leaders, we have prepared a little coaching exercise. Since we are at the university, we have these masterful pitchers. We have two great pitchers. We'll pitch their idea in 1 minute, maybe a little bit more. I'll ask Katri Saarikivi from the University of Helsinki to come and present her first pitch. My God, she's a cognitive scientist, or is it cognitive? Well, I can't read what I wrote. A cognitive neuroscientist is what I wrote. Excellent. You have 90 seconds to pitch us about how we can improve our cognitivity in future workplaces. You have 90 seconds. I have my counter right here. The mic is on and just press the full screen. And 90 seconds starts now. All right, so I have a big topic. We all know that the pointer is not working since it is not on. Now it is. We all know that digitalization is transforming society. Work, for example, is changing. And in the future, the most valuable work will require skills that we cannot model in artificial intelligence. And the most important of these skills are interaction skills. And now the question is our society prepared for this kind of massive shift in society? For example, kids are spending more and more time online. Are their interaction skills developing? In companies, are we organizing work in a way that continuously improves the quality of interaction, because the quality of interaction is directly related to the quality of problem solving? And how about in Parliament? Judging the interaction you've had behind this table today, there might be a problem. So what is the answer? What to do? To me, it seems that we're in a situation with more questions than answers. And whenever this is the case, it means that we need to do some research. And this kind of topics, these ideas, these questions are what my NEMO team is about. And this is something that I want to work on, that I feel passionate about in the coming years. And I feel confident that if we could answer even a fraction of the questions that are up in the air right now, we could solve really big problems. We could support society in going towards a more enlightened future, doing more valuable work, supporting the well-being of our children. So that was all. I guess that's almost 90 seconds. That was a little bit over. Give her a hand, please. Thank you. Yeah. We had problems with the clicker. Very good. 1 minute, 30 seconds. Excellent work. And then I will ask another, and that you're taking notes on how to do this well, of course. Okay. Nelli Lähtenmäki, she's from the Technillisen and korkeakoulun alumni, and her company is UApp. She's the CEO at UApp. You have 1 minute, 30 seconds. Are you ready? Almost. Starting now. Imagine if you could change your life. Imagine if you could have Jamie Oliver and other inspirational well-being experts give you daily micro-actions to help you take small steps to happier, healthier you.
Imagine if you could be connected to a global network of positive, like-minded people who encourage you and cheer you on. Well, that's what we are here for. We are UF, and we exist because we want to inspire people to live happier, healthier lives, one achievable microaction at a time. So concretely, UAB gives you one microaction every day, the action of the day, that you complete by taking a picture and sharing it with your friends and followers on the UAB. We did an early launch together with this wonderful person, Jamie Oliver, and are now preparing for the big official launch to happen in April. So, ladies and gentlemen, especially the guys and girls with an iPhone, I would love to invite you to go and download the U app and give it a try and give us feedback and tell us what you like. Since change doesn't happen overnight, it happens in small steps. So welcome to U app and thank you for your time. Thank you, app. Thank you so much. Okay, are you ready? Yes. Yes, sir. For your 90 seconds, and we're going to take it in this order. We have Antti Rinne, and we took this, I believe, from your political party's platform. Finland needs to be actively involved in making changes to the economic policy and institutions at the European level. Now, that's important. You have your colleagues in front of you. Antti Rinne, I am giving you 90 seconds. Are you ready? Yeah. Go now. First, I will say my English is not so fluent that I can get the level with this, how these people who make this inspiration inspiration for us. But I will say that, dear colleagues, we have lost a huge amount of jobs in Europe, and plenty of young people are without jobs, and also there is an amount of people who have been out of work too long. We need to get investments in Europe. Mm. We need to get investments which make work in Europe. We need deeper cooperation between European institutions and member countries at this work. The ESIR is going on very fast and very good, in a very good way. So it's also with those project pipelines. But what we need also we can't forget those operational environment measures which are needed to help our new investments. I hope we can discuss with my colleagues about this item. Wow! 1 minute, 16 seconds. He was better than you guys with the time. Very, very good. Very impressive. Thank you very much. Then we move on to Ville Niinistö. The EU needs to have an EU-level income transfer mechanism. The Green lead is only partly and somewhat agrees with this argument. We also have the 3.2 in our research from the political parties that we can put up there. But this is your question. And I'm going to cancel, and I'm going to... Yes. I have it ready. Are you ready? Yeah. Start now. Dear colleagues, prime ministers, there are people in despair in Europe. Youth are unemployed, there are no jobs, and when you have no vision for the future, you don't have the tools to manage your daily life, and we don't want to get that happening in Europe. We have to have a change, and we can't just have an economic union, not just a monetary union. We need a union for European people. We need a social union. With no tools to use financial and monetary policies in different countries. Countries have people who are outside of work and don't get decent subsidies. And with aggressive taxation policies, some countries are pushing these people into poverty. And there are those who want to cut subsidies for those who have it worse in Europe. We have to raise those people up, and that means that we need to have solidarity in Europe. We need to have a social union with decent taxation policies that you can't use aggressive policy to put people in sidelines. And we have to raise people with social security, with also European-wide solidarity, in order to make sure that every child in Europe has a chance to work, has a chance to decent education, and believes in democracy, believes in the future of the European Union. And that should be our vision, dear colleagues and leaders. We should make a social union for Europe, for our people.
You guys are amazing. One minute, 20 seconds. Excellent work. And this is, and we clearly see where the background comes from. The Greens in Finland are clearly in their own category here in the questionnaire. Now we move on to Päivi Räsänen. The free movement of people and the increasing level of immigration are a threat to the internal security of the EU. The Christian Democrats agree somewhat also with this argument. Please, are you ready for your minute, your 90 second, and please start now. Dear colleagues, dear heads of the member states, our European family has encountered a common threat which we all need to tackle together. Terrorism is a phenomenon not only outside Europe, it is also inside the Europe. We have our own foreign fighters, and we have to combat it with determination. The free movement of people is an important principle, but the increasing level of irregular immigration is a threat to the internal security of the EU. And I remind you that the Greek Minister of Defense has recently said in the interview that if other member states do not give them the financial support, they will let about 10,000 asylum seekers to go freely to other European countries, and it would be a catastrophe. We have to re-evaluate the rules of Schengen again. According to the present Schengen legislation, we have the possibility to intensify the border controls in the Schengen external borders, but it is also possible to apply the temporary control points in the internal borders if needed. Thank you. Thank you. Now we are to Timo Soini, Paavo Arhinmäki, the Transatlantic Trade and Investment Partnership, TTIP, negotiations between the EU and US must be stopped, and the EU-Canada Comprehensive Trade Economic Agreement between the EU and Canada must be abandoned. You have 90 seconds. Are you ready? Yes. Please, go ahead. Dear colleagues, comrades, we have heard today that people don't trust European Union. Why is so? There is some reasons. People want more transparency in the European Union. There is lack of democracy in the European Union, and European Union doesn't listen enough civil society. If we think TTIP negotiations, criticism has been large. Civil society have said that we should open those negotiations for the public. We don't need any secret negotiations. Especially the investment agreement, ISDS, have been very hard criticized. It goes over the national parliaments. It gives multinational companies power over the people. So if we want to stand for European Union, which is for the people, which is transparent, democratical, and listen to civil society, then we have to turn our ideas and say no to TTIP agreement and start negotiations publicly and openly again. Wow. 1 minute, 24 seconds. You are very good at this. Very good. And now we take Timo Soini. Finland's EU membership fees need to be halved. Populist. Yeah. We have 30, you have 90 seconds, please. Good morning, everybody. I'm Timo Soini, the newly elected Prime Minister of Finland. My background is ECR group in the European Parliament, which is the third largest group in the Parliament. And we all need justice and transparency. And that is why I have courage and will to ask you to rebate also Finland's fees to the European Union. And why is that? Margaret Thatcher started this rebate line in 20 years ago, and also Sweden and Holland has applied and got redundancies for their fees. And I think
that should we apply it, and we will, I will believe that you treat us the same way you have treated everybody else's. And that is why I have courage to make this initiative. And then where to get the money? As a climate-friendly person, we should abolish the senseless truck trolley between Strasbourg and Brussels. And in order to do that, we need political will. And when we do that, we have also money for Finnish rebate. Thank you so much. Perfect. Exactly 1:30. Very impressive. Two more. Carl Haglund, the EU needs to have a common minimum level of corporate tax in order to decrease tax competition. Are you ready? Yes, sir. We start now. Ladies and gentlemen, we believe in the internal market. The internal market has brought prosperity to Europe for decades. However, the fact is that the internal market is far from complete, and that's why we want to continue creating it and building it in order to create more growth and jobs for us Europeans and citizens of the European Union. And that's why we believe that the EU needs to have a common minimum corporate tax level in order to decrease tax cooperation, but even more to be able to create the internal market in a sound direction where we quit this race to the bottom that is going on right now when countries compete and compete with the corporate tax without actually creating our common market. One might say that this is unrealistic. I do want to underscore that we already today have a minimum level, for instance, for the VAT, the value-added tax, that shows us that this is possible. That's also been a measure that was taken back in the days in order to create the internal market. So let's have a common corporate tax level, a minimum such, and then we'll have a better and more sound internal market. Thank you very much. Very pithy indeed. 1:08, the shortest one so far, but very good. And now last but not least, Alexander Stubb, we have EU-level regulation that hampers the creation of employment needs to be cut down. Are you ready? Starting now. Tämä on todellinen tilanne huomenna kello 20.00. Tämä on niin hyvä tehtävä, että mä tuun tekemään tämän, kun me aloitetaan alkudrinkit. Eli siinä seisoo Hollande. Siinä seisoo Merkel ja Cameron. François, j'ai besoin ton support pour mon discours pendant le dîner. Angela, je brauchte ein bisschen Unterstützung in die Abendesse. And I will say this, David, in English, because I'm going to need all three of you to support me. Right. I will make three points. Number one, better regulation. Number one, better regulation is what we need. We have approximately 9,000 directives and regulations. The Commission is on the right path. It just took down about 70 of them. We need to support the Commission on this. Number two, how do we do it? We do it through an impact assessment. Basically, we need to focus on employment and competitiveness. And number three, and I think this is very important, we need to say that it's not the EU that creates jobs. It's basically structural change back home, the single market and free trade. And before we go in there, do you mind if we take a selfie? Thank you. No, well. That's really not fair because you have practiced being a prime minister. Okay, very, very good. Thank you. Well, you know, we have 4 minutes to squeeze you in. We have 4 minutes to squeeze you in. And it's only because Aalto University is my alma mater. Otherwise, I would not give you this chance. We did skip over you. I'm very sorry. Please, could you ask your question? We'll ask maybe for two responses and then we'll close. Please. Kiitoksia. Korkealaatuinen osaaminen ja osaajat on keskeinen tekijä kasvussa ja hyvinvoinnissa. Kilpailu näistä on yhä globaalimpaa. Esimerkiksi Aalto-yliopistossa opetus- ja tutkimushenkilöstöstä jo 30% on kansainvälisellä taustalla. Jatkossa ei kilpailu ainakaan tule vähenemään. Kysymykseni on, miten EU-alueesta, sen yrityksistä, yliopistoista voitaisiin tehdä vetovoimaisempia muulle maailmalle ja EU:n ulkopuolisille osaajille ja asiantuntijoille. No niin, pari vastausta. Otetaan Niinistö, Haglund.
Olennaista on varmistaa se, että Euroopan yhteistyö toimii niin, että korkeakoulut voivat yhdessä toimia kansainvälisestä niin, että me voidaan houkutella tänne huippututkijoita ja EU:n panostukset siinä tukee sitä, että me löydetään niitä aloja, joissa EU-maissa ollaan ihan huippuja. Ja Suomen pitää löytää siitä omat vahvuutensa. Toinen kysymys on työperäinen maahanmuutto ja sen helpottaminen ja vapaan liikkuvuuden helpottaminen. Ja siinä pitää tunnistaa sitten se, että eri maiden verotuskäytäntöjen myös EU:n sisällä pitää olla sellaisia, että nämä ihmiset pystyy liikkumaan tänne helposti ja tulemaan myös siinä, että se siirtyminen ja perheiden tulo on mahdollisimman helppoa. Tässä työperäisen maahanmuuton helpottamisessa Suomella on erityinen haaste, saatavuusharkinnasta pitää luopua. Juuri näin. Kiitoksia, ja vielä otetaan yksi ennen kuin... Okei, kaksi. Neljä. No ei ole aikaa. Otetaan oikeasti kaksi, sitten tämä on paketissa. On hienoa, että esimerkiksi Horizon 2020 on paljon isompi kuin FP7, eli aikaisempi tutkimusohjelma. Se osoittaa sitä, että EU:ssa on priorisoitu oikein ja ajateltu juuri sitä, mitä tässä toit esille, se tosiasia, että meidän pitää kilpailla ja kilpailu on globaalisti yhä kovempaa. Mutta sitten kyllä meillä täällä Suomessakin pitää ajatella niin, että yliopistopolitiikka, tutkimuspolitiikka pitää perustua tämmöiseen par excellence-periaatteeseen ja voi olla, että meillä on vähän liikaa tämmöistä aluepolitiikkaa meidän tiedepolitiikassa tässä maassa ja jos siitäkin pystyttäisiin luopumaan tai ainakin tätä politiikkaa vähän tarkistamaan, niin me itsekin luodaan paremmat edellytykset tähän maahan. Sitten tämä toinen asia, tämä tarveharkinta. Mä tapasin yhden teidän opiskelijan, joka on juuri valmistunut, hän oli saamassa työtä Keilaniemestä, mutta hän ei voinutkaan saada sitä työtä, koska tarveharkinta tuli vastaan, vaikka hän oli meidän veronmaksajien rahoilla opiskellut Suomessa, mennyt suomalaisen kanssa naimisiin, mutta ei saanut tehdä Suomessa töitä. Onko tämä viisasta? Ei ole. Otetaan viimeinen puheenvuoro. Jos tämä on viimeinen puheenvuoro, niin ehkä mä saisin muiden puheenjohtajienkin puolesta kiittää. 40% siitä työstä, minkä pääministeri tekee, on EU-politiikkaa muodossa tai toisessa. Tämä aamu on tästä hyvä esimerkki. Me aloitettiin Antin ja porukoiden kanssa EU-ministerivaliokunnassa. Nyt on tämä EU-tentti ja tämän jälkeen mennään suureen valiokuntaan kertomaan Eurooppa-neuvoston kuulumiset. Iltapäivä on kansainvälisen median haastatteluja ja puheluita kollegoille. Se, että meillä on yksi tentti, jossa keskitytään vain ja ainoastaan EU-asioihin, niin on meille kaikille puheenjohtajille erittäin tärkeää. Ja kiitos, että te järjestitte tämän. Kiitos tästä. Kyllä tai ei kysymys teille. Ketkä täällä ovat oppinut jotain uutta? Kyllä tai ei? Erinomaista työtä teille. Kiitos teille kaikille panelisteille ja puoluejohtajille. Kiitos teille kaikille. Voitteko se pysyä paikoillenne? Annetaan puheenjohtajille mahdollisuus kävellä ulos rauhallisesti. Pysykää paikoillenne. Ja vielä kerran aplodit panelisteille. Kiitos.